Urpo on kova äijä. Urpo smashaa. Urpo kuuntelee Padelpodia ja reissaa lämpimiin maihin. Smashaamaan. Ole kuin Urpo ja lähde padelmatkalle. On aktive. Padelmatkat pallon aurinkoisemmalle puolelle. Urpo smashaa. On aktive.fi. Padel-uutisia meiltä ja maailmalta. Tervetuloa mukaan. Ensimmäinen lokakuuta ja tiistai, kun nauhoitellaan paikan päällä erikoisasiantuntija padel-puoliammattilainen Keijo Kolmonen. Hyvää iltaa, kiitos. Iltaa. Paikalla myöskin padel-asiantuntija. Vähän vielä Keijoa parempi pelaa. Anteeksi nyt, että näin sanon, vaikka sä oot kuulkulle menossa. Niin vielä hetken. Niin. Toistaiseksi tämän ryhmän paras padelin pelaaja. Ja joka ei ole mikään älytön saavutus. Kyllä. Ei ole. Voisi periaatteessa puhua vaan teistä kahdesta. Ja mä oon sitten niin klubi. Sä oot lopettanut padelia. Klubi. Mulla on nyt menossa se 2 viikon tauko, jonka jälkeen mä lopetan. Mä en suora. Joo. Matias Sarelius, tervetuloa mukaan. Hyvää iltaa. Kiitos. Näin. Se oli nopeeta. Täällä ollaan taas. Viikko vierähtänyt. Aloitetaan niin Keijon kuulumisista, koska äijällä on ylivoimaisesti mielenkiintoisin projekti tällä hetkellä meneillään. Keijosta ollaan tekemässä Suomen huipulle uutta pelaajaa. Mm. Näin vois luonnehtia. Kyllä. Joo. Ja nyt on jo toiset treenit takana. Ymmärsinkö oikein, että kahdesti on käyty jo? Kahdesti on käyty treenaamassa jo, ja tulokset näkyy jo pelikentillä, että Joo. On vaikea enää saada niinku tuuppaajista enää peliseuraa, kun se on ihan ylivoimasta tämä meikäläisen meno. Hyvin menee, joo. No kerros nyt tämän päivän treeneistä. Sä olit just suoraan tulit harjoituksista, niin pääsittekö jo haaraperusypyistä niin eteenpäin? Vähän vatsoja teitte tänään. Joo. Tänään päästiin sellaiseen. Oliko mailat mukana? Oli. Joo. Tänään päästiin siis ehkä vaikeimpaan asiaan. Mentiin jo heti syvään päätyyn, niin kuin leikkisesti sanotaan, vaikeimman asian äärelle, eli ylälyöntien vauhtikontrolli. Joo. Näin toi Visa käski sanoi, että tällainen tällaista hienoa termiä piti käyttää tänään. Saanko arvata, että sulla ei ollut liian vähän vauhtia siinä? Juu, ei vaan nimenomaan. Vauhtia on liikaa ja se on ilmeisesti aika monella se sama ongelma. Mutta oli hyvä, mutta turhauttava treeni. Joo. Ja välillähän se näin varmaan onkin, että sitten kun lähdetään vähän tässä, kun ollaan nyt kuitenkin jonkun aikaa jo vähän käyty tuuppailemassa ja sitten kun lähdetään muuttamaan, yritetään muuttaa sitä vähän sitä pelilyöntiä, vähän sitä asentoa ja sitten yritetään niin kuin miettiä, että vaikka lyönnin pituutta, niin ei se olekaan niin helppoa, mitä sitä luulisi, että tänään vähän lyötiin niin kuin pandehaa ja tarkoitus oli, että lyödään niin kuin tulee periaatteessa suurin piirtein keskelle kenttää ja sieltä pitäisi saada hyvän syvyinen lyönti sinne syöttöviivan kohdalle tai jopa sen taakkeen. Mm. No nehän oli 90% vajaita tai sitten ne oli siellä takalasessa. Ja siinä se on yllättävän hankalaa saada siihen niinku kontrollia. Tai sitten jos sitä lyö siihen keskelle, niin siinä on yleensä ihan liikaa vauhtia. Että pitäisi vaan niinku periaatteessa miettiä sitä, että kun sä lyöt sinne keskelle sitä pandehaa, niin sun pitäisi saada 2 pomppua siihen maahan. Ja sitten se tuntuu sellaiset, että no eihän tässä ole mitään järkeä, että lyödään enää hiljaa mukamas. Mutta sitten kun siihen laittaa vauhtia siihen palloon, niin se pomppaa kerran ja sitten se pomppaa takalasi ja se on aika helppo puolustaa. Että tällaisia perusjuttuja, mutta äärimmäisen tärkeitä ja mielenkiintoisia. Mehän aina pelaatessa puhutaan, varmaan monet muutkin klubitöyttäjät, että pitäisi lyödä hiljempaa, että lyödään niinku turhan kovaa, kun ei saada lyötyä riittävän kovaa, mutta sitten ei osata lyödä niinku hiljaakaan. Et just se välimallin lyönti on varmaan se kaikista helpoin, että sitä niinku yrittää liian kovaa ja sitten se pomppaa siihen. Joo. Ja siinä ei ole niinku mitään järkeä. Tai siis, että sehän vaan sit niinku, yleensä siinä asettaa sit yleensä sen peliparin niinku huonoa tilanteeseen, että jos sä sieltä tinttaat sen sillä lailla, että se pallo pomppaa sieltä takalasista siihen keskelle ja sitten jos sun pelipari on noussut verkolle tai on vähän huonosti sijoittunut, siitä on aika helppo sitten sen vastustajan niin vaan siirtää pallo sinne joko kulmaan tai keskelle tai tyhjää tilaa. Siitä näkee aika paljon. Niin.
Sehän, niin kuin pandeahan lyöntinen, niin sehän ei ole hyökkäyslyönti, ei. Vaan sillähän pidetään vastustaja siellä takana. Kyllä. Ja sitten kun sen pituuden saa hyväksi sinne, vaikka vastustaja seisoo oikein siellä jossain oman syöttöviivan kohdalla, kun sen saa sinne jalkoihin, niin ei sillä nyt suoraa pistettä saa, mutta kun se vastustaja ei pääse hyökkää sieltä. Niin. Sehän on se tarkoitus siinä lyönnissä, pitää se vastustaja siellä takana. Kyllä. Ja silloin sen lyönnin ei tarvitse olla kova. Jos sä lyöt kovaa, niin se monesti se vastustaja osaa lukea sen, että päästään lasiin ja hyökkää sieltä niin, sitten. Se nimenomaan. On se ongelma. Ja se niinku, no nyt tässä, nyt jos me mietitään taas tota mun ja Visan roolituksia periaatteessa sitten taas tässä meidän haastepelissä. Mä ajattelin, niin että Visa ei olekaan enää valmentaja, vaan sä oot hypännyt siihen. Niin, mä hyppäsin toiselle kopan puolelle. Niin tota, ei vaan sitten se, että ehkä kun itse on vasuri ja sitten on, mitä on pelipareja tässä ollut sitten siinä P-ruudussa, niin itsellä on ollut aina se hirveä vauhti päällä ja ehkä ollut vähän se aggressiivisempi pelaaja yleensä. Mutta nythän roolit on vaihtunut tai siis kääntynyt ihan toisin, että Visa on periaatteessa pisteiden tekijä ja itse pitäisi olla se grindaaja, kuka siellä vaan pitää nimenomaan tollasilla lyönneillä, niin pitää sitä palloa siellä ja yrittää tehdä sille Visalle niitä päätöspaikkoja tai niitä pistepaikkoja. Niin se on vähän vähän erilaistakin sit kuitenkin ja vähän sellainen outo. Ei, no vähän outo niin kuin muutos ehkä siihen omaakin tyyliin, mitä se ikinä on sitten ollutkaan. Niin. Kun sä oot muutenkin, sä oot niinku semmoinen johtajatyyppi, niin sun pitäisi nyt niinku renkipojaksi siinä. Niin sehän ei perhele. Henkinen muutos on valtava. Niin. Onko psykologian juttu sillä? No siis meidän pitää niinku just ottaa sillä lailla, että niinku, meillähän on selkeä roolitus, että Visa on niinku Ale Galan ja mä oon Tsingotto. Ja musta tehdään nyt Tsingot. Että se olisi nyt tässä enemmän, että Visa on niin kuin Alekalainen, niin sä oot Keijo kolmonen. Niin, tässä on nyt tällä niinku, tällä Tsingotto kolmonen pitäisi tästä nyt leipoa niin, sitten, niin. Että grindaus pelaaja ja osata jaksaa vaan jauhaa. No. Mutta meneekö se nyt sitten niin teidän, kun te olette siis, sä oot vasuri, niin tarviiko se olla sitten, ootte sitten puhunut tästä Visan kanssa, se pitää olla just näin, että jompikumpi on se grindaaja ja jompikumpi on se pisteiden tekijä, vai voiko teillä elää se, kun te olette eri kätisiä. No, mitä sanoo padel-asiantuntija Mattias Sarelius tähän? Tarviiko tollaiseksi tilanteessa välttämättä sitä? No mä ymmärrän heidän lähtökohdat, kun Visa on siellä B-ruudussa ja okei, Keijo A-ruudus vasuri, mutta niin kuin lähtökohdissa, että Visa on ehkä varmempi tekemään niitä pisteitä. Mm. Ja sitten jos me ajatellaan tuota prosessia, niin Keijon pitää tai Keijo opetetaan nyt grindaamaan siellä, juu, mikä on kuitenkin padelissa tärkeintä. Juu. Mutta kyllä, joo, mutta ehdottomasti mä näen sitten, kun te olette seuraavalla stepillä, sit kun Suomi ei enää riitä, niin sittenhän teillä on vahvuus siinä, että teillä on molemmilla se niin sanotusti mailat siellä keskellä, niin sitten pystytte molemmat tekemään niitä pisteitä. Joo, kyllä. Ja siis mä niinku tykkään tuossa nyt, olen jotenkin tykännyt tuohon volle, niinku kämmen volleen, niin se on yllättävän hyvin on lähtenyt nyt tässä. Mm-hmm. Joo. Niin kyllä silläkin sit voi pisteitä saada, että jos se vaan pysyy niinku hyvän matalana pituisena ja näin. Voi. Niin, siis ja just keisariturnauksessa sinne. Siellä alakaaviossa on 17-2. Keisariturnauksen D-sarjassa, niin mä näkisin, niin, että se just sillä hyvällä kämmenellä niin pystyy. Mutta kyllä mä sanon, että kun tässä puhutaan ylälyönneistä ja kaikista, niin se volle on niinku padelin tärkein lyönti. Ja jos sulla on, puhutaan aina semmoisesta painavasta ja syvästä kierteisestä volleista, jos sulla on se, niin se erottaa niinku huiput hyvistä. Niin. Tai sanotaan, että siinä on niinku selkeä ero, mitä noin Suomen huiput, niillä on se volle niin semmoinen, että millä ei ne nyt, kun ne pelaa keskenään, ei ne sillä suoria pisteitä saa niin hirveästi, mutta ne saa sen toisen vastustajan sinne purjeeseen. Kyllä. Se on niinku se juttu. Kyllä. Että volleihan on semmoinen aliarvostettu lyönti, mitä kuitenkin lyödään tuossa lajissa eniten. Juu, just näin. Mutta tänään oli siis niinku toi ylälyönnin vauhtikontrolli oli teemana ja on sitä kannattaa aika monen ilmeisesti vähän treenailla, koska se on niinku veemäinen tai silleen itsellään meni ihan pata juntturaa, kun lyönnit on verkossa tai sitten siellä takalasissa. Ja sitten, että miten sä sijoitut siihen, kun se pallo tulee ja millä sä liikut nopeiten sinne pallon taakkeen ja oot sä kuinka takakenoses asennossa tai onko sulla paino takajalalla vai onko se sulle etujalalla ja miten sä. Siinä on paljon erilaisia muuttuja niin sanotusti, mitkä siihen lyöntiin vaikuttaa. Teittekö te muuta? No pitkälti siis ylälyöntien kanssa, että vähän sitä kanchoa tai sellaista belatyyppistä
ruloa, ei ehkä niin, ei voi sanoa ruloksi, vaan sellaista pelamaista tuuppausta enemmän sinne, niin, sinne sivuhäkkiin. Niin, kantso tyyppistä lyöntiä harjoiteltiin. Sekin ei ole mikään helppo, koska siinä on just vähän tuossa puhuttiin ennen tuossa alakerrassa, kun Matiaksen kanssa juteltiin, että siinä kun pallo tulee pelitilanteessa varsinkin nopeasti, jos se tulee sellaiseen paikkaan, että sä pääset siitä lyömään sitä verkkoa kohti, niin sulla on aika paljon valintoja, että mihin sä voisit siitä, aika moni lähtee tuuppaa sit niinku yrittämään smässätä sitä palloa, mikä on riskilyönti tai niinku pienempi prosenttisempi lyönti ehkä kuin se, että sä lyöt sinne verkkoon ja sitten taas aiheutat sille sun omalle parille helpomman seuraavan lyönnin, niin. Ja siinä mä katsoin, kun te harjoittelitte sitä gantsoa, niin kun käveli ohi siitä, niin sul kaikki ne gantsot onnistu, eli sä sait sen pallon pompun kautta sinne ritilään, kun sä vaan niinku työnsit sen. Joo. Sitten jos sä lähit vähän laittaa vauhtia siihen, niin se oli aina verkossa. Kyllä. Ja semmoinen olo varma, että no se osui tuohon verkkonauhaan, jos on voinut mennä siitä. Mutta aina kun sä vaan työnsit sen sinne niinku belamaisesti, niin just työnnät sen sinne, niin se onnistui. Kyllä. Se on ihmeellistä, että miten se on mukaan semmoinenkin niin vaikea. Kyllä. No mitäs nyt sitten, olette sitten puhunut, no meinaatteko te ottaa tässä välissä mitään harjoitusotteluita muuta ketään vastaan ennen tätä? Onko tällaisesta ollut mitään? Ei me aiota pelata ollenkaan. No kyllä me ajateltiin, että kyllä me joku kerta tuohon otetaan sellainen, että saataisiin joku pari sinne vastaan, että tulisi vähän sitä pelinomaisuutta myös. Niin. Mä en puutu tuohon projektiin, mutta mä Visan kanssa juttelin, niin minä ja mun luottopari, me voitaisiin jossain vaiheessa pelata teitä. Noniin. Tervetuloa häviämään. Kiitos. Joo. No. Mutta onhan tämä viety sitten, että nyt kun, jos tämä projekti tässä rullailee ja harjoitellaan joka viikko ja katsotaan vähän, mitä se Visa meille keksii, mutta käytäntöönhän tämä vietiin nyt, kun sä kuitenkin haluat tietää, mitä muuta mä oon puuhaillut tässä. Joo. Niin mähän olin lauantaina, niin Porvoossa, Yeti Openissa pelaamassa. Joo. Pakko kysyä, että onko Yeti Open ihan, tuleeko tämä Yeti, mistä se tulee se nimi? Yeti sähköfirma oli sponsoroinut. Yeti, siellä on Yetin porukka, niin on niin kovia padelisteja ja käy siellä valmennuksessa. Oli, siis pakko niin kuin lähettää isot terveiset Porvoose, erittäin hieno meininki Tarmola padeli hallissa. Terveisiä vaan Patelle ja keppimestarille ja muille mestareille siellä. Onko Keijo löytänyt henkisen kotinsa? No, ei, mutta oli siis todella sellainen viihtyisä paikka. 5 kenttää, niinku kompakti paikka ja hyvin kivasti silleen sisustettu, sellainen vähän tumman puhuvat niinku sisustukset ja keskellä sellainen pikku lounge-alue, mistä näkisit vähän niinku joka kentälle ja on match-kamerat, pystyy tallentaa omia pelejä ja oli siis, jengiä oli tosi paljon siellä katsomassa niitä pelejä ja siellä oli siis tällainen, no mä olin lauantaina tällaisessa kilpasarjassa, mulle oli sieltä sitten tullut pariksi Vuoksenturjan Make, terveisiä Makellekin tästä samalla, oli 4 lohkoa ABCD, A- ja B-lohkossa pelasi sitten, siellä oli Suomen parhaita paikan päällä Saska Huttunen, Akke Varis, Janne Vuorinen, Heksu Aarnio, Joni Luolamaa, unohdanko jonkun vielä? En taida unohtaa. Siinähän ne suurin piirtein oli. He oli sitten niinku A- ja B-lohkoissa ja heillä oli paikallinen pari. Sitten oli C- ja D-lohko, missä oli sitten paikalliseen ja sitten allekirjoittanut. Sieltä me vaan sitten Maken kanssa kairattiin D-lohkosta voitto. Sitten vielä jatkopeleistä C-lohkoon kakkosta vastaan välieräpeli siitä, tiukan taiskan jälkeen voitto. Ja sitten tuli Akke Varis hänen pari vastaan. Ja sitten siinä oltiin 2,5 tuntia pelattu putkeen padelia, niin sitten rupesi vähän jalkapainaa ja ehkä vähän Akke Variskin oli vähän parempi. Mutta oli kyllä kiva päivä ja kiva turnaus ja huomasi, että Akke on pelannut padelia vähän enemmän. Mites mä näin Instagramissa oli joku tämmöinen meet and greet-homma? Joo. Siellä oltiin taas ja väkeä oli vinopino paikalla. Saitko niitä kortteja jaettu, nimmarikortteja? On monta laatikkoa meillä tuossa on vielä, kun me niitä tilailtiin. Oliko siellä oikeasti mitään? No ei. Somessa oli nimittäin. Se oli hauska. Niin, joo. No siinä juteltiin vähän ennen pelejä paikallisten ihmisten kanssa. Joo. Mutta tosi, siis tuntuu, että tuolla
Porvossa elää kyllä tuo padel niin kuin ja voi hyvin. Ja oli mukavaa porukkaa ja suosittelen ehdottomasti menee sinne pelailemaan. Ja siellä on kyllä iloiset ihmiset vastassa ja varmasti saa niin kuin hyvää peliseuraa sieltä. No niin. Joo. Hyvä. Miten Matias? Ei, mulle ei ole kyllä tommosia. Niin, eihän no, tommosia. No, eihän tommosia. Ei ole elämässä niin, pysyvä. Siellä on kevariksen no. kanssa tällä lailla. Ja, joo, no meitä niin, meitä luolla maali niin, siinä. Niin, ja meitä Saskankaan vähän siis parrattiin. Niin, vähän se, Saskassa kanssa parrailtiin siinä. Joo, joo, se on hienoa. ei, mä oon käynyt vähän pelailemaan. Hujaa sen ja töppösen. Ja onko Lötjönen? Pelaako Lötjönen vielä? Ei, silloin polvileikattu. Ai, silloin leikattu, niin. Ihan tuommoista perus. Joo. Sitten viikonloppu meni tota, olikohan siinä jotain synttäreitä oli. Niin, ei, siis noita lasten. Niin. Se on hyvin erilaista meillä. Se on ihan tämmöisillä tavallisilla kuolevaisilla. Niin. Niin eihän me, ei niin. Sitä pysty aina ei. Ymmärtämään, mitä se tuolla suihkuseurapiirissä on. Mm. Kyllä. Te saatte lähteä mukaan, ei sinä. Mä kyllä mä aina yhden plus ykkösen saan tai plus kakkosen mukaan, jos tota vaan kiinnostaa. Että. Ei, turha meidän, ei meillä pidä kynnet siellä enää. Ei. Sä sanoit tuossa, että Rita Tainolan tulee tekemään susta jonkun syvän haastattelun. Joo, se on. Se, joo. Ja naiset lehteen. Etelet kotis ja alibi. Joo, se on tulossa sitten ensi kaudella. Miten tota, nyt on jonkin verran tullut kyselyä toi Unikoulu. Se oli itse asiassa Porvoossa asti multa kyllä. Okay, eniten kyseltiin siinä Meet & Greetissä, niin teikäläisen Unikoulusta. Toimii edelleen hyvin, että mä saan sen reilu tunnin omaa aikaa, se 8:30. Jonkin verran tullut just kyselyä, että miten se siirtymä siinä, miten te teitte sen vaihdon siinä, että kun sä meet sinne ja... Ei me nyt olla tehty mitään vaihtoehtoja. Mä oon sen hoitanut ja se on mulle jää siihen tosissaan se 1,5 tuntia aika katsoa niitä kissavideoita, niin joo. Se on toiminut hyvin. Okay. Mä pidän siitä kynsihampain kiinni. Kiitos. Ei meidän turha tässä nyt meidän kuulumisiin sen enempää. Ei meillä ole mitään mielenkiintoista. Niin se on yksi tähti ja se niin, istuu tässä. Niin mennään eteenpäin. Vieressä. Kerrotaan tämän viikon ohjelmat sen verran. Meillä on vieraita. Joo. Meillä on Open Padelin Marius van Andringa. Tämä on 6. kertaa nyt vieraana meillä, mutta kun meillä tapahtuu koko ajan jotain. Hän on ollut aikaisemmin puhumassa muun muassa tämän dynaamisen hinnoittelun takia ja muuta, mutta nyt on muutoksia tulossa sitten, eli toi Open Padel ja Padel X yhdistyy. Yes. Onko teillä parempaa tietoa, onko tässä yrityskaupoista kyse vai yhdistetäänkö tässä vaan vai mitä tässä tapahtuu? Puhutaan fuusiosta. Niin, kaksi yritystä okay. yhdistyy. Marius osaa avata sitten enemmän, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Joo. No mutta tämän tiimoilta Marius on linjoilla ihan hetkisen kuluttua. Sitten tänään on asiaa, mitä nyt Matiaksen jutusta ymmärsin, niin Pariisin Major on käynnissä. Joo. Siitä puhutaan tietysti. Sitten sarjapadelin finaalit on tulossa ja myöskin MM-kisat on tulolla ja siellä on jotain joukkuejulkistuksia. Niin... Just näin. Et siellä on niin kuin noiset MM-kisat pelataan siis Kataristossa tämän ja marraskuun vaihteessa, niin siellä on nyt ehkä kaksi kiinnostavinta maata, eli Espanja ja Argentiina on julkistanut sitten joukkueensa, että ketä pelaajia siellä on. Niin. Niitä vähän, me katsotaan sitten niitä MM-kisoja tarkemmin lähempänä, mutta kuitenkin nyt tässä voi vähän ottaa esille. Kyllä. Ja tota, tänään poikkeuksellisesti niin pidetään tietovisaa tässä ennen meidän vierasta. Jaha. Okei. Okay. Koska tota, sitä nyt on jonkin verran tietysti kysytty. Että onko sitä haluttu niin kuin aikaistaa? Joo, sitä on haluttu nimenomaan just saada tähän. Tähän näin. Ja sitten tällä viikolla meillä nyt on sitten ensimmäistä kertaa sanktio mukana, eli häviää okay. nyt sitten joutuu vähän. En mä nyt tiedä, onko tämä nyt ei ole paha. Tämä on aika easy alku. Tämä saattaa olla jopa, että tämä pitäisi antaa voittajalle, mutta mennään nyt silleen, että häviää ja tänään sitten joutuu pistämään itsensä likoon. Okei. Okay. Joo. Mutta mennään tietovisaan ihan kohta. Puhutaan vähän muuten urheilumaailman tapahtumista. Ihan muutama minuutti. Patrik Laine. Mitä ajatuksia? Ai niin, se sai sen polvivamman. Harmittava se, homma, mutta vähän tyhmää väliä se ajoi siihen, että mut harmi hänen puolestaan. Onko tullut jo uutisointi, että kauan se on sivussa, tai mikä sillä meni polvessa? No ilmeisesti nyt viimeisin huhu kertoisi, että saattaisi 4-6 kuukaudella selvitä. Okei. Okay. Eli aika siis, mutta nämä nyt on huhuja, eihän ne anna vielä niinku mitään varsinaista tietoa, mutta hän on ollut katsomassa harjoituksia ja hänellä on ollut noi sauvat. Joo. Eli onhan sieltä nyt jotain sitten mennyt.
todennäköisesti. Niin. Mutta siis surkea tuuri, just päässyt niinku kuntoutunut niin. kuntoutusohjelmasta ja tota, sitten harjoituspelissä tollainen. Se oli vähän tyhmä rako, niin kuin Keijo sanoi, hän ajoi sinne kahden pelaajan väliin ja se täytyy nyt sanoa, että hidastuksesta katsottuna, niin ei se mun mielestä nyt niin räikeä polvitaklaus ollut, että tämä pakki liikkui myöskin siihen suuntaan vasemmalle hänestä katsottuna, jolloin se jalka tuli vaan siihen eteen ja Laine meni siihen väliin. Joo, mutta näytti aika hurjalta se, missä asennossa kävi se niin. jalka. Niin. Kyllä. On. Mutta joo, semmoinen. Ja sitten pysytään jääkiekossa. En tiedä, luitteko uutisia, niin Venäjällä on järjestetty tämmöinen jääkiekko-ottelu, jossa FSB... Miehet niin on pelannut liikemiehiä vastaan tämmöinen joku näytösottelu ja siellähän on tullut sitten turpaanlyöntikisat. Oliko nämä liikemiehet vetänyt niitä FS-tyyppejä turpaa? Nyt siellä sitten puidaan, siellä on pidätettynä ollut kymmenkunta ukkoa ja tota, nyt siellä on sitten maasta poistumiskielto. Siellä Venäjällä voi saada tämmöisen virkamiehen niin kuin väkivaltaisesta niin kuin tämmöisestä toiminnasta, niin se, oliko se 7 vuotta voi tulla vankeutta, mutta siis... Ei pitäisi puhua mistään, mitä Venäjällä tapahtuu, mutta kun tämä on kaikki niin surkuhupaisaa, että miten tuo voi olla. Siis tämä on vähän sama, että me pelattaisiin vaikka helvetin enkeleitä vastaan hupin jääkiekko-ottelun. Että sä nyt rupee siellä niinku hakkaamaan ketään asekersanttia. Niin. No en välttämättä. Niin, mutta siis tämmöinen tapahtuma nyt Venäjältä. Ei siitä sen enempää. No, ei, ne saa siellä touhuilla mitä haluaa. Kyllä. Mutta hei, nyt mennään tietovisaan, koska mä haluan, että me päästään nyt rankaisemaan. No, joo. Laita joku tietovisaan sopiva tunnari. Niin... No, mitähän mulla... Käviskohän meille... Laita joku plagioitu biisi, mitä sä oot ennenkin tehnyt. Joo. Tietovisaa. No niin. Ja sieltä tultiin. Säännöt on selkeät, 5 kysymystä ja sitten sitä rataa. Joo. Aiheet on mitä sattuu. Joo. Onko se mun vuoro aloittaa? Taitaa olla Matiaksen vuoro aloittaa. Ja lähdetään ensimmäiseen kysymykseen. No niin. Tappara jäädytti juuri pitkäaikaisen kapteeninsa Jukka Peltolan pelipaidan. Mikä oli Peltolan numero? Joo. 8. Pelinumeroa kysytään. 8. Matiaksella tuli aika nopeasti sieltä. Ei, mä en tuhraa aikaa tuolla. Se oli arvaus. 16. Okei, kummallakin väärin. Matias oli siinä mielessä lähempänä, että 81 olisi ollut oikein, mutta ei tästä nyt sitten pisteitä kummallekaan. Joo. Te olisitte varmaan tiennyt, jos olisin kysynyt vain, että kenen pelipaita jäädytettiin. Eikö niin, se olisi ollut liian helppoa? Se olisi ollut liian helppoa. Sitten mennään elokuvan maailman pyörteisiin. Yes. Mä peesaan. Keijo Kolmonen. Joo. Kuka näytteli Konnaa elokuvassa Konna ja Koukku? Konna ja Koukku? Mm. Niitähän on tehty useampiakin, mutta sanotaan nyt näin, että tässä ensimmäisessä. Ja taisi olla vielä toisessakin, mutta se alkuperäinen niin 3 tai 4 niitä on tehty, mutta hän ei käsittääkseni ainakaan kolmosessa enää ollut. Saako onko mies vai nainen? En mä sano tähän mitään, kun en mä tiedä. No sit mä sanon Burt Reynolds. Mulla on semmoinen oletus, että hän olisi mies oletettu. Mä sanon Burt Reynolds. Eli sä lähdet mies oletettu, yeah. Okei. Okay. Mä sanon Mitchell Jackson. Niin Mitchell Jackson. Olis nyt peesannut sitä Keijoa, kun se ties koko ajan, kun se esitti, että no se... No mieluummin mä en peesaa. Oliko se oikein? No oli Burt Reynolds, se on. Muistatteko te Konne ja Koukku? Siinä no se ei, vähän pyöree poliisi ja sitten tämä ajoi tällä jollakin Pontiacilla. Siis mä sekoitin siihen TV-sarja Konnan Koukku ja kahdelle. Siinähän oli Bruce Willis ja joku muu. Niin. Mutta sehän oli sarja. Niin, se oli semmoinen vähän heidän... Niin. Heillähän oli vähän jotain sutinaa. Juu, niin. Okei. Kolmas kysymys, Keijo Kolmo. Matias aloittaa. Millä nimellä 2006 nimensä vaihtanut jalkapalloseura FC Panterit tunnetaan nykyään? 2006 on vaihtanut nimeä ja FC Panterit oli... Oli silloin. Oli silloin FC Panterit. Ja millä se tunnetaan niin, nykyään? Niin. Mikkelin Kittaajat. Ai jaa, okei. Okay. Joo. Eihän se ole, sehän on ollut Mikkelin pallo pitkään, sieltä on... Paljon, onko Jussi Jääskeläinen jopa Mikkelin pallo? Kittaajista vai? Mutta mä sanon, se että on se Mikkelin kittaaja, että... on, Panterit viittaisi koripalloon ja Helsinkiin, mutta
FC Panterit. Niin, mutta eks Panterit ollut korisjengi silloin aikoinaan? Mä sanon FC Honka. Ei, lähellä oli kummallakin, mutta Joutsen on Kultsu, niin. Eli Kultsu FC. Aivan. 2016. Vaihtanut nimensä. Joo. Ollut siis ennen nimellä. Panterit. No nyt kyllä. Ainakin edustusjoukkue. Mutta se ei ole ollut virallinen nimi. Panterit vai? No kun toi on ollut siellä. Joutsenu, se on siinä siis en mä nyt ala tästä, yläpuolella. Tää pitää tarkastaa. No tää on nyt jostain Wikipedia. Sulle. Tää pitää tarkistaa kohta sitten, mutta näin mä niinku löysin tästä tämmösen tiedon. Onko se Wikipediasta? Joo. Okei. Okay. Pakko no, siihen on luottaa. Okay. No, tämähän on pakko tarkistaa, koska eihän siis tää mulla nyt menee se, eli siis nykyään on semmoinen kuin FC Panterit. Sitä ennen se oli FC, tai Joutsenu Kullervo, vai? Kultsu FC. Kultsu FC. Seuraan palloliiton maaliskuun 2006 asti seura tunnettiin nimellä FC Panterit. Se on nykyisin nimellisesti Joutsenon Kullervo. No Kultsu ei minä, edutsella. Kun mä oon pelannut siis... Ootsä pelannut Kultsuissa? En oo pelannut Kultsuissa. No siis, kun Kultsu vastaan vuonna 2000 vaikka. Niin, joo. Tää on Joutsenon Kullervo, eli Kultsu. Niin. Kultsu FC. Edustusjalkapallon jatkaja. Se et ole välttämättä kato edustus, jos siellä on ne pelasi ykkösdivaria silloin. Eikä varmaan liigas pelannut mikä Panterit. Mutta me mennään sitten tuolla. No mutta tällähän me on mentävä. Me on, joo, en mä ala kitise. Ei pisteistä. Neljäs kysymys. Keijo kolmen aloittaa. Mille maalle kuuluu Karibialla sijaitseva Curaçaon saari? Kaikkihan meistä varmaan Curaçaolla. Joskus käynyt. Keijo on jonkin verran sitä juonut. Niin. No mä sanon Ranska. Joo. Mun on pakko. Mäkin sanon Ranska. Joo. Silleen hyvin haettu, että siirtomaan valtio on Ranska. Mutta tässä olisi ollut nyt sitten Alankomaiden kuningaskunta. Eli niin sanotusti Hollanti. Mutta sitten kun se on Alankomaiden kuningaskunta, niin siihen kuuluu pari saarta tuolta Karibialta. Okei. Mutta Curaçao on niistä yksi. Joo, siis mä seuraan sellaista ohjelmaa kuin Murha paratiisissa. Se on siis Saint Marien saarella ja se on Ranskan alainen ilmeisesti. No niin. Mutta ei osunut. Toivottavasti seuraava kysymys olisi tuohon no, Murha paratiisissa. No just siihen Murha paratiisissa, niin siihen. No sitten viimeinen kysymys. Kutkuttava jännittävä tilanne. Keijo kolmonen johtaa 1-0. Matiaksella pakko päästä tasoihin. Minä vuonna Riitta Väisänen oli Miss Suomi. Onko se mun aloitus? On. Joo. 1974. Myöhemmin. Perustuu mihin? Niin just. No Uuno Turhapuro elokuviin. Perustas tän mun. Oikein sipsakka tapaus. Joo. Ja oli silloin oli ja edelleen. Niin. Tyylikkäästi nainen varttunut. Nainen leopardi housuissa. Väisäsen Riitta. Niin, hänhän siis... on monenlaista tehnyt viihteen saralla sen jälkeen. Uunosta varmaan sitten moni muistaa. Ja sitten kymppitonnit. Tuo... Ja... Niin. Milloinhan tuo Uuno armeessa on ollut? 86, 82, nyt kysytään. 79. No niin. Kummallakaan ei mennyt oikein. Matias oli lähempänä. Oliko se muka siellä? Niin. Otaisi oikein vastaus sinällään, että ei minään vuonna. Siis Riitta Väisänen ei ikinä ollut Miss Suomi, vaan hän oli ensimmäinen perintöprinsessa 1976. Aha. Mutta sitten samana vuonna hänet kruunattiin Miss Euroopaksi. Joo, okay. Tässä oli tämmöistä vähän niin kuin kompuran tynkää, koska aika moni varmaan luulee, että Väisänen oli... Niin, jotenkin noin, kun sä asettelit, niin ainakin tuntui. Niin. Joo, mutta hyvä, että Keijo oli silleen kumminkin ties koko ajan, että se oli myöhemmin. Ne niin olihan se huomattavasti myöhemmin. Olihan se myöhemmin. Tämä oli muut katastrofaalinen vuosiluku siinä kyllä. Ja niin kuin sanoin, niin aloitetaan silleen kevyesti. Ja tämä on nyt tämmöinen pukeutumisjuttu vaan. Tuossa Matias sulle... Sähän oot tottunut näihin klubitakkeihin, kun sä johdat noita turnauksia, mutta sä menet nyt sitten loppu... Okay. Loppulähetyksen tossa. Joo. Direktorin rotsissa. No, saat sen sieltä. Mä laitan nuo, ettei ne kolise. Mulla oli tohon perukkia, lasit ja kaikki, mutta mä unohdin ne suoraan sanottuna. Mä tajusin matkalla, että ne jäi. Aika hyvin. Joo, nyt kuulijalle kerrotaan, että nyt kannattaa
viimeistään kääntää laittaa puhelin poikittain, niin tulee kuvakin siihen, niin näet. Matiaksella nyt komea liivi. Pikkutakki. Ei, aika hyvin muuten. Kato, miltä näyttää telkkarissa. Mutta totta. Että sä saat tuota takastolta. Kiitos vaan. Omaisan tää tuli. Niin. Hyvä. Mä aion hävitä joka viikko. Mennäänkö ulos jollain tota, niin tästä? Annetaan uploadit Keijolle. Annetaan vaikka mulle uploadit. No. Kiitos. Mä juohan tätä visailua nyt tutusti 3-1. Kyllä. Joo, oot ollut parempi. Okei. Okay. Ensi viikolla sitten jotain uutta. Joo. Joo. Siinä oli visailut. Kohta meidän pitäisi soittaa Marius van Andringalle, niin tota, mutta tässä on vielä 8 minuuttia aikaa, niin tota, halutaanko ottaa joku padelaihe tähän väliin? Otetaanko se sarjapadelfinaali, me ehditään käydä ne läpi tuossa. Eli tosissaan ensi viikonloppun Tampereella niin pelataan tuon Oxdog Padelliigan finaalit. Siellä on naisissa ja miehissä 4 parasta, tai runkosarjan parasta joukkuetta pelaa siellä välierä, pronssia tulee finaali. Ja tota, sitten siellä pelataan myös samaan aikaan, pelataan nousukarsintoja eri divareista, ykkösestä liigaa ja kakkosesta ykköseen. Ja siellä on hirveästi tapahtumaa padellin saralla Tampereelle. Taitetaan pelaa 4 eri keskuksessa siellä. Ja niistä Suomen mestaruksista pelataan siellä Tampereen Linnakallio Nyhallissa. Ja tota, siellä on miesten välierät siellä. Padel House kohtaa Padel Tampereen ja Padel West Tampereelta kohtaa OLK Turun. Eli tämä meni niin, että Padel House runkosarjan voittajana sai valita sen vastustajan tuohon välierään, ja he, tai niin kuin sijoille 3 ja 4 sijoittuneista joukkueista, ja he valitsi sitten 4. sijoittuneen Padel Tampereen. Ja sitten naisissa Padel House voitti runkosarjan, ja he valitsi sitten Padel JKL, eli Padel Jyväskylän, ja sitten Padel West Tampereelta kohtaa Padel Tampereen toisessa välierässä. Ja nämä oli silloin lauantaina, mä kattelin ainakin miesten matsit oli 11, onko sitten naisten matsit 12. Mutta kuitenkin lauantaina on sama aika. Niin just, välierät pelataan. Ja ne pelataan siis välierät ja mitaliottelut, ne ottelusarjat pelataan parasta 3 järjestelmällä. Eli ottelusarjassa vähintään 2 voittoa pitää saada, niin sitten etenee finaaleihin noista välieristä. Sitten mä luin liiton sivulta, että Oxdogin padelliigan pudotuspeleissä käytössä oleva pelijärjestys poikkeaa runkosarjasta. Niin, eli näissä kaaviomuotoisissa jatkopeleissä joukkueiden parit pelaavat niin kuin seuraavassa järjestyksessä. 3. pari, 1. pari, 2. pari. Viime vuonnahan sarjapadel finaaleissa oli se ongelma, että silloin pelattiin siinä järjestyksessä 3. parit, 2. parit, 1. parit. No jos se oli 2 matsin jälkeen jo 2-0 jommalle kummalle, niin ne 1. parit ei päässyt pelaamaan. Eli sarjapadelin finaaleissa ei Suomen huiput käytännössä pelannut ollenkaan. Kyllä. Mutta kun mä en nyt ihan ymmärtänyt sit, kun tässä luki, että tota, poikkeaa runkosarjasta. Mun mielestä runkosarjassakin pelattiin niinku 3-1-2. Niin, eikö me tästä käyty keskustelua niin, jo viime vuoden puolella? Se oli sitten ehkä liitolla vaan tuolla uutisessa kirjoitettu väärin. Et mun mielestä ei, että on hyvä järjestys nyt, että ne ykkösparit pääsee joka tapauksessa pelaamaan ne parhaat pelaajat. Et, kyllä. Mutta, ja sitten ykkösen nousukarsinat sinne Oxdog Padelliigaan, niin miehissä sieltä liigasta niin Smash Padel oli joutu karsintoihin, ja sitten tulee ne ykkösdivarin 3 parasta joukkuetta, eli Padel Adder Jyväskylästä, Padel 247 Nokialta ja 6-0 sieltä. Onko se nyt Turku vai Raisio? Raisio on oikein, joo. Ja ne pelaa niinku lohkomuotoisena 4 joukkuetta siellä, ja 2 parasta nousee liikaa. Yes. Ja naisissa sitten siellä on tota, karsinnoissa liikaan, siellä on OLK Turusta, joka siis joutuu liigasta karsimaan tonne. Sitten on Open Padel, Padel Oulu ja Padel Ordai Seinäjoelta. No niin. Mitä suosikki nostoja? No joo. No sanotaan miehissä. Miehissä on kyllä kova. Siis mä mietin sitä, että mitä siellä on, kun se miesten Padel House oli ottanut sen Padel Tampereen vastaan. Siellä on kuitenkin Tampereella, niin no siellä on ainakin Saska Hutt, Tunne, Pyry Hyrkkönen, Sakumme, Otto Meskanen, Kampman, Harri Kampman, Harrin poika Antti Kampman. Miksi se aina, se Harri jotenkin pomppaa? Niin. Tota. Mutta ehkä tässä nyt Padel House on miehissä voittanut sen Suomen mestaruuden kuitenkin jo aikaisemminkin, ja tässä ne nyt laskee, siis voi olla, että ne on valinnut vaan sinne, että okei, ne oli 4 sijat, otetaan ne
Mutta toinen puoli tälleen niin kuin ulkopuolisena voisi ajatella, että ne on ehkä, että ottaa sen, mä en nyt sano, että Padel Tampere on noista niin kuin kovin noista, tai ne olisi saanut valita OLK Turusta tai Padel Tampereen. Niin. Nyt ne valitsi Padel Tampereen, joka on ehkä pikkasen lähtökohtaisesti kovempi kuin OLK ja Turku, mutta nyt ne saisi niin tiputettua välierissä jo Padel Tampereen. Mm. Kuitenkin pitää voittaa. Otetaan tolle, että pelataan mestaruudesta, eikä niinku mietitä nyt liian pitkälle, että mitä me otetaan tässä sekas. Mutta sitten tuossa naisissa niin on niin kuin... Eikö Vestillä ole hyvä joukko? No Padel Vest on. Sanotaan, niin kuin, että kyllä mä oon todella ihmeissäni, jos Padel Vest ei voita sitä naisten Suomen mestaruutta. Toki siinä on hyvä muistaa, että mehän ei tiedetä vielä kaikkia pelaajia, joita siellä tulee pelaamaan. Mm. Et nythän ei voi enää joukkueisiin tulla uusia pelaajia. Niin. Eli niiden on pitänyt pelata runkosarjassa. Onko se nyt ollut ainakin yksi matsi tai joku määrä? Olisiko se ollut yksi matsi? Niin saa osallistua finaaliturnaukseen. Eli sieltä ei voi tulla johonkin joukkueeseen, vaikka espanjalaisia täyteen tai jotain tämmöistä. Niin. Mutta kyllä Padel Vestillä on niin kova joukkue. Ihan Noumista, Emma Laine. Minetti on Padel Tampereessa, anteeksi. Niin. Mutta näytäpä siitä, paina siitä jotain joukkuetta. No meppä sinne Padeluussa, niin. Joo, puhutaan kahteen suuntaan. Ei mennä tonne, vaan tonne. Mutta joo, ja... siis et naisissa on... kyllä Vesti on suuri suosikki. Me painan Leagues ja tosta noin. Niin sanotaan se, miten kova jengi. Naiset. Sitten ja klikkaa Vestiä, sitä. Niin. Niin Saarteinen Sillanpää, Suhe Elisana maajoukkuepelaaja, Annika Sillanpää maajoukkuepelaaja, Ninni Hietaniemi, no oli maajoukkuepelaaja, oli äitiyslomalla, sit siellä on just Emma Laine. Joo. Niin siinä on jo niinku... Sen, on siinä on kova nimakka. Jos, mutta ei tosissaan tiedetä, että on, ketkä kaikki siellä on sit mukana siellä finaaleissa. Niin. Niinku pelaamassa. Miten sit tuolta nousia puolelta? No sanotaan naisten puolelta nousia, kyllä mä... Ehkä jotenkin povaan Open Padeliin, että siellä on kuitenkin Venla Andersson ja Matilda Vainio on niin kuin semmoinen tuonne divari tai nousukarsintokin kova pari ja muutenkin Open Padelilla on niin kuin hyvä toi naisten jengi. Mutta sitten mun pitää nyt ihan sanoa, että mulle sitten sanotaan naisten puolelta Padel Oulu ja Padel Ordai, niin mähän nyt on niin tutustuneet, että millainen pelaajarinki varmasti on hyviä pelaajia, koska on tuolla nousukarsinoissa. Miehissä Smash Padel saa nähdä todennäköisesti taas tuo niitä espanjalaisia, joita on aikaisemminkin tällä kaudella pelannut sarjapadelissa Smash-joukkuessa. Ei ehkä tuu samat kuin oli tuossa viimeisessä runkosarjan kierroksella, koska ei ehkä sillä toisella varsinkaan niinku ihan taso riittänyt sitten. Mutta on pelannut aikaisemmin sitten tällä kaudella joku niistä espanjalaisista tai kaksi varmaan tulee. Padel Adder Jyväskylä. No siellä on Javier Urena. Joo. Kyllä. Niin, ja sitten muutenkin Jyväskylässä mun mielestä on hyviä pelaajia. Siinä tulee tiukka. Padel 24760. Ehkä tavallaan 6-0 olisi kiva, jos ne nousisi liikaa, kun sitten olisi OLK ja 6-0 olisi niinku semmoista paikallispelimeininkiä siellä sitten ensi kaudella. Saisi kysyä? Saa. Miten ne saa pisteitä? Tuossa on niinku voitot naisten puolella esimerkiksi. Miten tulee pisteitä? Voitot? Siis puhutko nyt nousukarsinnoista? Tuosta kun näkee tuo taulu. Onko toi runkosarja? Oh. Siinä on 13 voittoa ja yksi häviö parhaan. Ootan nyt mä... Eikö toi viimeinen palsta on pisteet? On. Pisteet 35 olisi niinku Padelhausella tossa. Niin miten nuo pisteet kertyy niistä aikaisemmista turnauksista? No kun siis voitosta saa aina yhden pisteen. Sitten sulla on yhdessä ottelusarjassa kolme matsia. Ja runkosarjassa pelattiin aina ne matsit, niin kuin pelattiin, vaikka sä olit 2-0 häviöllä, niin niillä ei ollut niin kuin silleen periaatteessa, sillä ottelusarjalla ei ollut merkitystä. Sä vaan pelasit kolme kertaa siinä saman päivän tai siinä tietyssä slotissa samaa joukkueet vastaan, niitä ykkösparit, kakkosparit, kolmosparit. Sen mä muistan, että miten voitot, win ja loses, niin olisi toi, mutta niitä pelattiin niitä matseja. Mä en tarkoita, voikohan toi olla niin kuin ottelusarjoja.
toi 13-1. Että Padelhaus olisi voittanut 13 ottelusarjaa, hävinnyt yhden ottelusarjan. Ei, mutta tuossa se tulee. Ne 35 pistettä tulee ja sitten on 34. Padel Westillä on voitto ja 23 on Tampereella saman verran pistettä. Mm. Kyllä se tuosta tulee. Aina niin, piste per voitto. Joo, just näin. Eli tuosta toisesta sarakkeesta. Mutta sitten toi puhelimella toi näkyy vielä jotenkin eri tavalla. Siinä ei ole noita kaikki, jos katsonut. Mutta joo. No niin. No se oli. Mutta siellä varmaan ensi viikolla sitten on, tai ei ole varmaan, kun tiedetään, ketkä on voittanut sen mestaruuden. Ja puhutaan kuitenkin padel silleen joukkueella, että niinku pelataan pareittain, mutta kyllä tässä on tässä sarjapadelissa on semmoinen vielä, totta kai, kun sulla on se koko joukkue, muu joukko on yleensä katsomassa sitä matsia, ja tuolla Tampereella on hyvä padelkulttuuri, niin varmasti on yleisöä sitten niin kuin lauantaina ja sunnuntaina, riippuen onko Padel Tampere, Padel West finaaleissa. Niinpä. Siitäkin. Kyllä. Hyvä. Hei, jatketaan muilla padelaiheilla tuon haastattelun jälkeen. Nyt soitetaan, tai Keijo yrittää soittaa näköjään suoraan, skippas rumpukoneen en yli ja mennään mikrofoniin. Kyllä mä yritän tuosta rumpukoneen katsoa, okay, mutta yritetään. Yritetään, mutta linjojen päässä kohta Open Padelin Marius Van Andringa. He on yhdistynyt Padel X:n kanssa ja Keijo on päättäväisesti nyt todennut, että hän aikoo kysyä, missä keskustelu tällä hetkellä velloo. Juuri näin. Pistetään puhelin soimaan. Yes. Varattua tuntia. No muuten hyvä. Kokeillaan tota. Se lähti niinku, lähtikö se rumpukoneen kautta lähti, tulemaan? Lähti. Tämä oli niinku positiivinen. Periaatteessa niinku, joo, niin. Hyvä signaali. Niin. Mutta hän on kuulemma jossain päin Joensuuta, että onko siellä heikot yhteydet, onko meillä yhteydet? Hyvät, kokeillaan tuosta uudestaan. No niin. Laitan muuten Matias Mutelni. Morjesta, morjesta. Oikein hyvää päivää, Marius. Täällä on Keijo Kolmonen ja Padel uutisia meiltä ja maailmalta. Morjesta, morjesta. Morjesta. Mies on meillä varmaan nyt 7000 kertaa jo ollut täällä ja taas uudestaan haastattelussa, mutta teillä on mielenkiintoisia uusia tapahtumia taas tapahtumassa. Ja syy siihen, miksi olet täällä, niin Open Padel ja Padel X fuusioituu. Ollaanko oikean asian äärellä? Ollaan. Täysin oikea asia äärellä. Toivottavasti nyt ihmiset ei kyllästy jo mun kuuntelemiseen, mutta koitetaan pitää mielenkiintoisena. Mutta joo, tosiaan, pitää paikkansa ja fuusioituminen on teknisesti tapahtunut viime viikon tiistaina itse asiassa yöllä. Lopulta sitten kaikki allekirjoitti ja se on nyt niin kuin valmis. Just näin. Kuinka pitkä prosessi tässä on takana? Kuinka pitkä tämä yhdistyminen ja kumman aloitteesta tämä homma lähti käyntiin? No, mä jätän vielä sen, niin kuin, mä yleensä puhun rehellisesti kaiken, mutta mä jätän sen kumman aloitteesta. Mä jätän sen vähän niin kuin auki jengille, jengi voi miettiä sitä, mutta kesti pitkään. Olisiko monta kuukautta, joku 3 kuukautta kestänyt, että kesti tosi pitkään. Onneksi saatiin maaliin nyt vielä ennen talvikauden aloitusta. Just näin. No me ollaan, tai no me ainakin täällä ollaan luettu jo uutiskirjeitä ja muitakin siitä, mutta avataan vähän vielä tarkemmin. Eli Open Padelia, siis Padel X on yhdistymässä ja monille Open Padel on varmaan tuttu täältä pääkaupunkiseudulta ja Padel X taas tuolta ehkä vähän, sanotaanko tuonne Länsi-Suomeen ja sinne suuntaan, niin onko Open Padel nimenä tai brändinä häviämässä tässä kokonaan vai mitä kaikkea tapahtuu niin kuin nimien osalta? No, nimien osalta ei tapahdu nyt mitään, että se ehkä se pitkän jakson ehkä plääni on mennä sillä Padel X:llä, mutta niin kuin, ei niin kuin sanota, että se ei ole nyt ollenkaan pöydällä vielä tässä vaiheessa, että se niin kuin nyt tällä hetkellä kaksi hyvää vahvaa brändiä pysyy ja niin kuin pysyy tällä hetkellä, että sitten sekin muuttuu aina matkan varrella, mutta ehkä tällä hetkellä meidän ajatus on jatkaa sillä Padel X-brändillä ja niin kuin tulevaisuudessa. Mutta se on vielä niin kuin, se on vielä niin pitkäaikainen juttu, että tässä vaiheessa en sitä ainakaan asiakkaana mietti hirveästi. Just näin. No milloin tämä rupeaa, niin kuin, milloin sellaiset ensimmäiset merkit, tällaisia fyysisiä niin kuin juttuja rupeaa näkymään sitten tässä yhteistyössä ja mitä ne mahdollisesti on? Joo, no tosiaan niin kuin, Se niin kuin ehkä isoin Open Padelin toiminnassa ja koko tämän fuusion idea on ollut siinä, että sitten minä ja Matias, kenen kanssa on tätä Open Padelia pyöritetty
siellä tietenkin kaikkia muitakin taustalla, mutta minä ja Matias niin kuin ehkä johdossa, niin nyt jatkossa laitetaan meidän kädenjälkeä sitten niin kuin Padel X:n halleihin, että nyt mä itse tällä hetkellä paraikaan Joensuussa tapaamassa Joensuun jengiä ja laitetaan meidän kädenjälkeä tänne Padel X:n halleihin ja koitetaan saada sitä niin kuin yhteisöllisyyttä niin kuin näihin halleihin ja ehkä niin kuin nyt kun mä sanon mun ja Matiaksen kädenjälkeä, niin meidän kädenjälki on nimenomaan se, että ne ihmiset on keskiössä ja se on niin kuin se meidän ajattelutapa. Et meidän kädenjälki on sitä, että ne ihmiset siellä jokaisella alueella, esimerkiksi täällä Joensuussa, niin on ne ihmiset, jotka sitten tekee sen brändin ja luo sen yhteisön. Et se on se niin kuin meidän ajatus tässä. Kyllä, kyllä. Mitkä asiat vaikutti sit siihen, että lähditte Padel X:n kanssa yhteistyöhön? Hyvä kysymys. Tämä on aika monisyinen juttu, niin. mutta paljon hyvää ja myöskin niin kuin tässä taloustilanteessa, niin pakko sanoa myöskin, että se yhdistymisen jälkeen niin on paljon vahvempi kokonaisuus. Ja myöskin se, että nyt niin kuin alkoi olla vähän se, että molemmilla on laajentumissuunnitelmia. Ei haluta rakentaa uutta, koska ei haluta niin kuin lisää kenttäkapasiteettia nostaa. Joo. Ja sitten samaan aikaan niin tällaisella toimenpiteellä, niin kuin kaikki varmaan ymmärtää, niin saadaan sitä, niin kuin, sitä niin kuin johdon hänessä kuluu laskettua alaspäin ja saadaan niin kuin ehkä niitä jotain kuluja vähän alaspäin sillä yhteistyöllä. Se on niin kuin ehkä se niin kuin tilanne, koska se todellisuus on, niin on se, että ei tämä niin kuin paljon liiketoiminnan pyörittäminen tällä hetkellä ole mitenkään älyttömän helppoa. Näinpä. Että tässä on niin kuin, mä näen, että se on tosi valoisa tulevaisuus, mutta niin kuin per heti tänään, niin se ei ole niin kuin mitenkään älyttömän helppoa. Kyllä. Paljon teillä, nyt kun teillä homma yhdistyy, niin paljon teille tulee sitten niin kuin kenttiä yhteensä? Tämäkin lukee toki joka puolella, mutta kerrotaan se nyt tässäkin. Aha, no nyt katkes sitten Joensuusta yhteys, otetaan uudestaan. Ihan kuin olisit käynyt viimeksi Marjuksen kanssa näin. Palvelu ei ole käytössänne. Täällä on Joensuussa nyt linjat tukossa. No niin. Käviks? Mä en muista, kävikö tällä jotenkin huono palvelu yhteys. Ei ole käytössänne. Jensten kaninte anvendas. The service is not available. Sun pitäisi vähän miettiä, miten kiperiä kysymyksiä sä laitat. Kyllä. Mun mielestä viime just toi kenttien määrä, niin ihan ala-arvoinen. Oliko ala-arvoinen? Niin justiin se. Kokeillaan sitten nyt jää tosta. Jop. No mutta Johan siinä olikin jo. Tärkeämpää. Jutun tynkää. Katsotaan nyt. Valitsemaanne numeroon ei juuri nyt saada. Ettei se tuo rumpukone nyt ollut sitten kummiskin. No eihän se nyt. Mulla on palkit täys, se on tuo Joensuun. Siellä on nyt varmaan... Johonkin. Mikä siellä on? Joku tunneli siellä on. Onko siellä tunneli? En tiedä. Mutta siis tuossa nyt vielä edelleen mä auki, että edelleen. Mitä tämmöinen niinku fuusio... Kysy, mitä se fuusio tarkoittaa tässä. Joo. No niin, morjesta. Morjesta. Pätkäs vähän, mutta eipä se haittaa. Tästähän me päästään jatkamaan. Mä en tiedä, mitä kaikkea joo. kuulit, mutta fuusioitumisesta vielä haluttiin vähän kysästä, että mitä se niin kuin, mitä se oikeasti tarkoittaa? Osaatko avata sitä vähän lisää? Joo, sekin. Noikin on tosi vaikeat kysymykset. Siis tarkoittaa siis käytännössä sitä, että nyt jatkossa, niin vaikka mennäänkin kahdella brändillä, niin ollaan niin kuin yhden talon alla ja koitetaan tehdä, niin kuin käyttää sitä ns. Hyödykseen. Mitä se tarkoittaa niin kuin asiakkaalle, niin eihän se suoranaisesti asiakkaalle tarkoita mitään. Et se tarkoittaa sitten myöskin tulevaisuudessa sitä, että kaikki tällaiset, niin kuin voidaan tehdä ns. Valtakunnallisia malleja ja jotain ehkä jäsenyyksiä, ja ei ehkä nykyisellään, mutta jotain jäsenyyksiä voidaan valtakunnallisesti tehdä ja sitten sä voit niin kuin pelata niin kuin ns. Joka paikassa sun kotiklubilla, mutta et siis suoranaisesti niin kuin ainakaan per heti, niin se ei suoranaisesti tarkoita mitään sille itse asiakkaalle. Kyllä. Et muuta kuin, että päästään tarjoamaan ehkä niin kuin keskittymään siihen itse Padeliin ja tuomaan sitä niin kuin palvelua paremmaksi. Just näin. Teillähän Open Padelilla aika vahva toi niin kuin ry tai seuratoiminta, niin, ja Padel X:llä ei tietääkseni niin kuin tällaista seuratoimintaa varsinaisesti ole, niin onko siihen niin kuin suunnitteilla jotain toimintaa?
Joo, ja se itse seuratoiminta on niin kuin, se on niin kuin se lajin kasvatus, kasvattaminen on siinä asiassa keskiössä. Ja siis joo, se meidän seuratoiminta on tosi vahva, ja meillä se on niin kuin, me kutsutaan sitä seuratoiminnot, mutta se on myöskin nuo ihmiset, mitä meillä tuolla hallilla on, jotka on osakeyhtiön töissä, mutta jota aina helposti siis sanotaan, että se on seuratoimintaa. Mutta siis se meidän ajatus niin kuin keskittyy näihin ihmisiin, ja sitä on jatkossa tarkoitus tuoda enemmän ja enemmän niin kuin esille. Ja nimenomaan ns. Tällaisen seuratoiminta-asiana, että järjestää klubiturnauksia, järjestää kaikkia tapahtumia enemmän, ja niin kuin auttaa ihmisiä löytää helpommin pelikavereita, kaikki tällaisia. Ne on niin kuin ne asiat, mihin me halutaan keskittyä, jota voi periaatteessa kutsua seuratoiminnaksi. Kyllä. Just näin. Joo. Sitten sä vähän tuosta, just mainitsit siitä, että mitä tulee asiakkaan silmille niin sanotusti, niin teillähän on yksi esimerkki, nyt voisi kysyä, että teillähän on tämä teidän oma Court 22 varausjärjestelmä Padel-X:llä, toi Match-Eye, niin jossain vaiheessa varmaan sekin tulee jompaa kumpaan suuntaan muuttumaan, vai onko siitä vielä mitään keskustelua käyty? Joo, sekin on. Keskusteluita on käyty, ja se varmasti tulee menemään jompaan kumpaan. Ehkä nyt niin kuin tällä hetkellä kallistuu niin kuin sinne Court 22 suuntaan, mutta siis ehdottomasti jossain vaiheessa nämä yhtenäistetään, että meillä on itse asiassa tässä kokonaisuudessa niin on 3 varausjärjestelmää, että Tampereella on vielä Playtomikki. Aivan. Ja voitte vaan kuvitella, että minkälainen Savotta se on sitten. Joo. Mutta kyllä niitä olisi tarkoitus yhtenäistää, mutta tässä vaiheessa koitetaan keskittyä nyt. Mä oon täällä esimerkiksi itse nyt just Joensuussa, ja Matias kiersi tuossa just toisella puolella Suomea, eli Vaasat ja Porit ja Turut, kaikki nämä kiersi tuossa ja Tampereen, että mä oon nyt tänään Joensuussa, ja sitten seuraavaksi meidän tästä Jyväskylään, että se on, niinku nyt tää, se on niinku ensimmäinen asia, mitä tehdään. Kyllä. Että tutustutaan jengiin ja katsotaan, mitä voidaan tehdä nyt heti yhdessä. Just näin. Miten sitten, sä vähän mainitsit tuossa, että ei välttämättä niinku uusia halliprojekteja ei taida olla sitten tuloillaan. Teillä on tuossa tarpeeksi kenttiä nyt tämän fuusioitumisen niin kuin parissa ja muutenkin. Paljon teillä kenttiä tulee olemaan yhteensä nyt? Meillä on nyt 115 kenttää per heti tänään ja yhteensä 16 klubia, josta 13 on sisäklubeja. Lisää hallien muodossa. Niin meillä on pari projektia, mutta se on aina vähän kysymysmerkki, että miten niitä kannattaa lähteä toteuttaa. Ja tuossa kun pätkäs, niin mä olin sanomassa sitä, että se on niin kuin tässä taloustilanteessa, tässä padelmarkkinassa, niin me ollaan niin kuin kiinnostuneempia laajentumisesta niin kuin yritysostojen muodossa, kun taas lisättäisiin kenttäkapasiteettia. Kun se tämän hetken, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, se tämän hetken padelmarkkinatilanne ei ole mitenkään älyttömän hyvä. Et siitä ei saa, niin kuin, se ei ole helppo niin kuin per heti tänään. Kyllä. Just näin. No miten te näette ton tulevaisuuden niin kuin taloudellisesti, että onko se kirkas vai onko se haasteellinen? Mä luulen, siis syy, miksi me lähdettiin tähän, se, että me uskotaan tähän ihan hemmetisti, ja mä henkilökohtaisesti uskon tähän ihan älyttömästi. Ja se on niin kuin tosi aluekohtaisa se, että onko se kannattavaa niin kuin se liiketoiminta, ja niin kuin se asiakkaan näkökulmasta se on tietysti niin, että pääsee halvemmalla pelaajassa, on hirveä kilpailu ja siellä kilpaillaan hinnalle näin. Niin. Mutta sitten taas pitkässä juoksussa, niin suoraan sanoen, niin täällä on niinku halleja, tai on alueita, jossa 2 padelhallia on vaan liikaa, tai 4 padelhallia on liikaa, ja vähän niin kuin toivottu sitä yhden hallin ja pienen kenttäkapasiteetin pienennystä. Et se on vähän niin kuin se tilanne, että jos sulla on 2 hallia, jossa sulla on niin kuin markkinassa ei mahu ne, ja sulla on niin kuin periaatteessa 2 hallia tappiollisia, ja jos toisen poistas, niin sitten 1 halli olisi kannattava. Ja se on niin kuin se tämän hetken tilanne. Et se on niin kuin, no, pelaajalle se on tietysti se, että pääsee ehkä vähän halvemmalla nyt pelaamaan, mutta sitten taas se on niin kuin ehkä fiilis on erilainen, kun halleilla on vähän kolkompaa ja tyhjempää. Et se on niin kuin, se todellisuus on se, että kentti on joillain alueilla vähän liikaa. Kyllä. No onko teillä tarkoitus sitten toisaalta poistaa sitten tiettyjä halleja tai kaventaa sitä tarjonnan määrää? No meidän halleja niin kuin ei ole tarkoitus vähentää. Meillä on niin kuin osittain käynyt jägäkin, että meillä on niin kuin sellaisilla alueilla, missä ei ole niin kuin ylitarjontaa. On myöskin alueita, mistä
meidän näkökulmasta saisi vähän poistuakin kenttiä suoraan sanoen, mutta sekin on niin kuin vähän kaksipiippunen juttu, että lajin kannalta niin sitä me arvotaan, että meidän mielestä niin kuin lajin kannalta olisi hyvä, että olisi kannattavia padelyhtiöitä. Kyllä. Et mä Liitonkin kanssa juttelin siitä, että olisi meidän tämän vuoden, niin kuin mun ajatus oli se, että vitsi, jos päästäisiin tarjoamaan junnuille niin kuin ilmaisia vuoroja seuralle, niinpä, niin me mielellään tehtäisiin se, mutta jos liiketoiminta niin kuin on tiukkaa, niin silloin se on vaikeampi tehdä. Et se on niin kuin se, mutta me nähdään kyllä se tulevaisuus, niin kuin tähän lähdettiin sen takia, että me nähdään se hemmetin, niin kuin, hemmetin hyvänä, että tuo padel boomi niin kuin meidän mielestä jatkuu. Kyllä. No hypätään tänne pääkaupunkiseudulle. Ville Beino Vallila, senhän hankki padeläksi hetki aika sitten ja sitä moni täällä aina vähän niin kuin mietti, että milloinhan se aukeaa, että sitä on vähän siirrelty. Mikä on Ville Beino Vallilan tilanne tällä hetkellä? Joo, viestintä siitä ei ole ollut hirveän hyvää, tai oikeastaan aika huonoa, mutta siis joo, tilanne on siis se, että se siellä on rakennusvalvonnassa, se on kiinni, ja se nyt, no, niin, tämä klassikko tällä viikolla raukeaa, mutta siis nyt on niinku indikaatio siitä, että se varmasti tällä viikolla lähtee käyntiin täydellä höökillä se projekti, niin meillä on aika vahva indikaatio siitä, ja siitä hetkestä, kun lähtee rakentaminen, niin rakennuttaja sanoi, että 3-4 viikkoa. Eli sanotaan näin, että jos siitä laskisi vaikka rakennuslisänä 5 viikkoa, niin sit se tarkoittaisi, että olet marraskuun tokalla viikolla. Et siellä niin kuin viimeistään marraskuun puolessa välissä aukeaa. Toivoisin, että marraskuun alussa. Just näin. Se on kuitenkin täällä pääkaupunkiseudullisella aika suht keskeinen paikka ja lähellä. Se keskustan lähin. Lähinhallia tietenkin omat kuluttajansa sielläkin olleet, niin varmaan siellä niin kuin kovasti odotellaan, että sinne pääsisi taas pelailemaan. Just näin, ja kaikki me tehdään, että saadaan se auki nyt nopeasti, se on ihan varma. Kyllä. Olisiko vielä jotain loppuun semmoista, mitä en ole tajunnut kysyä, tai mitä haluaisit vielä mainita tästä uutisista, ihan isosta, ehkä Suomen suurimmasta padel uutisesta tässä nyt vähän aikaa, niin jääkö jotain vielä sellaista mielen päälle? No ei ehkä asiakkaalle viesti, niin mä luulen, että on asiakkaalle positiivinen viesti. Usein jotkut isot yrityskaupat ei välttämättä ole. Mä uskon, että tässä tapauksessa se on. Tullaan satsaamaan kaikkeemme siihen, että et halleilla olisi parempi olla. Olisi enemmän yhteisöllisyyttä ja tullaan satsaamaan siihen, että meillä on niin älytön tiimi tuossa eri alueilla, niin siellä on niin paljon ideoita, että päästään puskemaan niitä eteenpäin. Mä luulen, että niin kuin asiakas voi olla levollisin mielin tästä, että tämä on positiivinen asia heille. Just näin. Aivan mahtavaa. Hei, kiitos Marius, että pääsit jälleen hyppäämään meidän lähetykseen ja avasit tätä tilannetta vähän tarkemmin. Jätetään tällä kertaa unelmien padelottelut ja revolverikysymykset seuraavaan kertaan. Niin ei muuta kuin tsemppiä sinne Joensuuhun ja koko reissulle, niin me innolla odotamme ja seuraamme tilannetta, mihin homma kehittyy. Mahtavaa, hei kiitoksia. Eipä mitään, palataan asiaan. Palataan asiaan. Yes, kiitos, moi. Noin. Joo, tämä on ihan mielenkiintoinen tämä Padel X ja Open Padelin fuusioituminen. Niin. Silleen, että mun pitää sanoa, että mulle niin kuin Padel X, kun se ei ole pääkaupunkiseudulla ollut, että se on enemmän ollut tuolla maakunnissa. Hmm. Sitten on lukenut lehdestä juttuja Padel X:n, niin kuin, että on ollut vaikeuksia. Ja sitten mä oon nähnyt sen Padel X:n, onko se nyt 63-sivuinen PDF, tämmöinen sijoittajamateriaali, niin aika lailla on kyllä maalailtu siinä. Se on hienosti tehty se sijoittajamateriaali. Niin. Mut kyllä mä nyt sen tällä omalla tietämyksellä voin sanoa, että kyllä se on aika lailla maalailtu se materiaali. Niin kuin ehkä pitääkin olla, jos hakee rahoitusta, mutta vähän tuli semmoinen niin kuin sitä katsomalla, että
jotenkin tuntui se uskomattomalta, että miten se, se oli tosi hieno, sitä mä en niinku. Muistatko sä sieltä mitään, mikä olisi? No en mä nyt, eikä se nyt silleen niinku, mä oon sen lukenut läpi ja näin, mutta sit se herätti niinku, ja sit se oikeastaan samaan aikaan tuli tätä uutisointia niinku Padeläksän talousvaikeuksista, oliko se Talouselämä-lehdessä, että siellä on ollut jossain mahdollisesti vuokria rästissä ja näin. Siis tämä oli nyt niinku tavallaan siteraan lehtijuttu, eikä mitä itse tietäisin, mutta tuli vähän semmoinen, että hetkinen, mihin tässä on nyt, että tuossa on toi sijoittajamateriaali, joka maalaa hirveän ruususen kuva, ja sitten tuossa on tämä Talouselämän juttu, joka ei maalaa niin hyvää kuvaa tästä Padeläksän toiminnasta. Niin sitten, mut hyvä, jos nyt sitten on homma saatu niinku niin tuon fuusion myötä johonkin suuntaan, että mitä se sitten tulee olemaan, niin se sitten nähdään. Enkä mä nyt usko, niin kuin Marjuskin tuossa sanoi, että eihän me nyt siis me pelaajat. Me mennään padelkentälle niin pelaamaan, ja eikä tämä nyt ole semmoinen asia, mikä vaikuttaisi jonkun pelaamiseen hirveästi. Että jos se kenttä on siellä, niin on ihan sama, minkä brändin alla se on tai muuta. Että ei se nyt sinänsä. Että hyvä, että joo. Mä ehkä luulen, että tuossa on niinku, siis mä luulen, että Marjus ja kumppanit tuolla Open Padel on tehnyt kyllä niin kuin hyvää duunia nimenomaan kanssa sen yhteisöllisyyden rakentamisen kanssa, mitä sitä nyt on välillä päässyt näkemään, ja muutenkin sellainen, heillä on niin kuin hyvä pöhinä. Ja ehkä kun se on ollut täällä pääkaupunkiseudulla, se on ollut enemmän ehkä silmillä. Sitten taas just se Padel X ei ole ehkä saanut annettua sellaista hirveän yhteisöllistä kuvaa sitten tänne isompaan maailmaan. Niin voi, joo, voi. Ja sitten joo, meillä ehkä on siitä vähän sellainen, että no siellä nyt touhuillaan ja pelaillaan, mutta ei ehkä ole sellaista sitä yhteisöllisyyttä, mikä varmaan tulee myös sitten sen seuratoiminnan kautta ja kaikkien tapahtumien ja tollaisten kautta, mitä siellä varmaan on Padeläksän halleilla siis ollutkin. Ja onhan ne Padeläksän hallit, ne on tosi hienoja. Että nimenomaan. Niin kaikki saunat ja systeemit, kylmäaltaat, että siitä niin kuin. Niin, että puitteet on kunnossa. On. Mutta ehkä se vaatii just tollaisia niin kuin Marjuksen ja kumppaneiden kaltaisia tyyppejä sitten tekemään. Ja mitä hän nyt oli Joensuussa niin kuin heti siellä ihmislähtöisyys, niin on kyllä hyvin tärkeää varmaan Padel-hallelle. Joo, ja sitten tommosessa, kun on noin iso ketju, niin että Suomessakin on ollut semmoisia padelketjuja, jossa sitten on vähän niin kuin, että kyllä se pitää antaa se päätäntävalta sinne, sanotaan nyt, että vaikka Joensuuhun. Se, se joensuulainen klubivetäjä tai mikä se on, niin se tietää, sitä, mikä siellä on hyvä ja mitä siellä kannattaa järjestää. Sitten Suomessa on joskus ollut tämmöisiä ruotsalaisvetoisia ketjuja, missä on sillä tavalla tullut itsellinen ainakin semmoinen fiilis, että siellä ehkä sitten on vaan jostain norsunluutornista johdettu lukujen perusteella ja sanottu, että hei, tehkää te siellä tämmöinen juttu. Että älkää, ja sitten sieltä on tullut klubimanagerilta eri puolilta Suomea, on tullut ideoita, että me voitaisiin tehdä tämmöinen ja tämmöinen ja tämmöinen. Ei, kun kaikki menee nyt keskukset samalla tavalla. Että ehkä just se on nyt tärkeä, mitä Marjus ja sitten Matias nyt tekee, että ne kiertää siellä ja kuulostelee ja sitten laittaa käytäntöön, että siellä tulee yleensä ne, jotka siellä on siellä niin sanotusti kädet savessa siellä paikallisella hallin. Ne tietää, ne tuntee pelaajat, ne pystyy siellä järkkää, kunhan he saa vaan tarpeeksi, niin kuin, että annetaan vastuuta, niin, että hoitakaa te noin ja me sitten katsotaan vaan täältä ylhäältä, niin, että ei tule sinne joka asia niin mikromanageraan. Toivotaan, että homma toimisi. Sitä mä siinä fuusiolla hain siis, että laittako joku kättä taskuun, ostiko joku jonkun, pitikö rahaa. Että no, niin lähinnä just tämän takia, kun X on hakenut sijoitteista rahaa, ehkä talousongelmia on ollut, että ostiko X Open Padelia vai ostiko Open Padel X vai mitä tästä tapahtui. Niin. No he, Marjus vaan jätti sen auki heti se ekassa, että niin, et kuka lähestyi ketä, että niin, sehän sen olisi varmaan ehkä. Ja ylipäätänsä viime viikolla oli Hesarissa oli siis, senkin mä vaan lukasin, mulla ei ole niitä lukuoikeuksia, mä näin toisen kännykästä, jos oli se Hesarin juttu, niin siis oli näistä padelhallien vaikeuksista tai padeloperaattorien taloudellisista vaikeuksista. Lähestulkoon kaikki, niin kuin vähän isommat padeloperaattorit on tehnyt niin kuin viime vuonna turskaa tai viimeisellä tilikaudella turskaa niin kuin sinne viivaalle jäänyt, että et sekin on niin kuin haasteellinen tilanne. Kyllä. Pakko sanoa, että toi takki, niin se sopii. Niin sopii, varsinkin nyt kun sä puhut tämmöistä liikemaailma-asiasta bisnesjutuista, niin mun teki mieli ostaa jotain sulta, mutta mä vaan ootin, että sä sanot, että hei, osta jotain. Sulle, Euribori tulee laskemaan, sit sijoitat siihen obligaatioihin.
Mä voisin ostaa sulta vaikka veneen, ihan sama mitä peräkärry. Mulla on yksi Bella, 720, sillä no, isolla pelä rikillä. Ai, se on sillä, sillä isommalla rikillä. Oh, on onko se tehty Kuopiossa vai onko se, mikä se on siirtyy nyt? Raimo Sonninen tehnyt sen henkilökohtaisesti Kuopiossa. Niin, niin, itse veistänyt. Mutta se hei siitä, pitäisikö meidän mennä eteenpäin ihan padella aiheessa vai? Mennään vaan. Mennäänkö Pariisin majoriin? Mennään Pariisin majoriin. Siellä pelataan kauden kolmas major-turnaus. Ja Katarissa oli ensimmäinen, sitten oli Italiassa oli tuossa kesällä ja nyt mennään sitten Pariisiin. Ja palkintorahaa siellä on reilu miltsi jaossa, iso raha padelissa. Miehille 525 000 ja naisille 501 000 ja jotain euroja päälle. Mutta melkein samat miehille ja naisille, joka on positiivista. Sitten oli, monessa paikassa oli verrattuna sitten Tenniksen Ranskan avointen palkintorahoihin. Täällä oli siis... otetaan nyt vaikka voittajat, saa 47 000 ja risat per naamari. Niin. Ja sitten taas Tenniksessä voittaja saa 2,4 miljoonaa euroa. No mutta tämähän on ihan selkeä, eihän tuohon nyt, siis kumpaa on... seurataan enemmän? Siis on tennis nyt miljoona kertaa isompi laji. Niin, eihän siis tämä vaan nyt silleen, että sitten jossain, mä sanoin, että miljoonaa jaossa tuolla, Tenniksen puolella Ranska avoimissa on 53 miljoonaa ja risat. Niin just, on siinä huikea ero vielä sinne. Ja se on totta, että miksi nyt mistä yhtäkkiä vaikka näillä Lähi-idän kavereilla öljyvaltioissa olisikin paljon rahaa, niin miksi niiden pitäisi nyt yhtäkkiä laittaa sinne 50 miljoonaa palkintorahaa, kun kaikki maailman huiput on tollakin siellä. Niin. Niin ja kyllähän se pitää niin kuin seurata sitä, että mitä joku tietty laji tai mitä joku seura tuo urheiluissa sille lajille katsoja, paljon niitä tuloja tulee sitten sille itse, on se turnaus tai sitten peliin. No joo, kyllä. Joo. Mutta silleen, että ei tässä padel on nyt palkintorahoissa ihan vähän aikaa haastamassa tennistä. No ei ole tennistä, mutta ehkä tuossa pointti. Ehkä pingistä. Niin. No en tiedä, paljon kiinni. Paljonko on pingiksen? Pingiksen major-turnauksen. No mä muistan, että toi, mikä se oli, Pentti Ola, mikä se on se Suomen Ola, paras? Benedikt Ola. Benedikt Ola, niin se oli jossain Kroatiassa, oliko se jossain olympiakarsinnoissa, tai joku turnaus, huipputurnaus, missä se oli niinku kolmas, niinku superhyvin meni siellä, niin se sai jotain muutamia satasia. Ai jaa. Että on se niinku siellä vielä. Ainakin pinkiponkin puolella ei sitten. Niin. Ja ja pelataan siis siellä, ihan siellä pääkallopaikan Roland Garros. Muistatteko Roland Garros, kuka se oli? Mä viime vuonna, kun oli tuolla Premier Padel, niin... Lentäjä. Hyvä. Joo. Ja kutoi maailmansodan aikana. No ensimmäisen maailmansodan aikana. Ja silloin oli joku ensimmäinen konekiväri, joka ampui eteenpäin. Ja näin mä muistan. Eikö ollut? Se taaksepäin. Ja se kuoli 1918. Niin. Joo. Mutta joka tapauksessa. Ja ranskalainen kansallissankari. Tämä on vain ylöspäin ampunut ihan ensimmäisenä. Ne tajusivat, että tämä on helvetin vaikea on tällä. Kyllä. ja sitten periaatteessa tuo Roland Garrosilla pelataan ulkona, mutta siellä on nyt varsinkin se pääkenttä ja sitten niillä sivukentilläkin, niilläkin oli jotkut hienot ihmisen nimet siinä. Mutta siellä on, nyt on niitä kattoja asennettu sinne, ainakin pääkentän lojo, että sen katon saa vedetty niinku kiinni niin, ja sitten niillä sivukentilläkin jollain. Mutta tuolla on niin monta padelkenttä nyt, että jossain, eilen nimittäin maanantaina siis tuli sateen takia jotain muutoksia siellä peliaikatauluun niillä sivukentillä. Joo. Philippe Satrier. On se toinen kaveri. Yeah. Joo. Niin ja sitten siellä on, mukana on siis uusia pareja, eli tuossa nyt muutama mielenkiintoinen, Tino Libak pelaa Fernando Belastiginin kanssa ja Sanjo Gutierrez, Victor Ruiz pelaa parina, Javi Garrido, Lucas Pergamini, Alec Ruiz, Alex Arroyo, Juan Teijo, Inigo Joffre ja sitten naisissa on Tamara Icardo, joka on siis pitkän loukkaantumisen jälkeen tekee nyt paluun, niin Claudia Jensenin kanssa. Ja isot kaaviot molemmissa. Hän sano vielä, mites nyt Bea, noin Gonzalez? No Bea on pois. Niin on. Bea on pois. Joo. Ja toi Delfi Preja pelaa sen Andrea Usteron kanssa. Ne on muistaakseni neljänneksi sijoitettuna tuolla. Joo, on. Juu. Mutta kaikki huiput tietenkin mukana. Joo. Ja siis kun on major-tason turnaus, niin voittaja pelaajat saa 2000 ranking-pistettä per pelaaja, joka on tosi iso määrä. Että sitten kannattaisi voittaa. Kannattaa voi. Jos joku turnaus, niin tämä kannattaa voittaa ihan vinkkinä pelaajille.
Ja tosissaan niin kuin sanoin, isot kaaviot. Turnaus on alkanut pääsarjojen osalta eilen maanantaina, tänään jatkuu ja sitten tästä loppuviikko pelataankin. Mutta yksi ehkä odotetuin matsi saattaa olla toivottavasti ensi viikon lauantaina. Silloin no. nimittäin välierissä saattaa kohdata semmoiset parit kuin Chingotto ja Galan ja heilois vastas LeBron ja Didenno. Okay. Ne on nyt nämä parit on ekaa kertaa vastakkain niin kuin samalla puolella kaavioon. Kaavio, ettei tarvii mennä finaaliin asti, että ne kohtaisi. Eli tossahan se mielenkiintoinen, kun mä sanoin noin nimet, niin Ale Galan ja Juan LeBron. Hmm. He pelas parina monta vuotta ja eros tämän kauden alussa, kun sanotaan näin, että Galanille riitti LeBronin kiukuttelu. Ja sen jälkeen niiden välit ollut, voisi sanoa, että jäätävät. Kyllä. Ja nykyään molemmat pelaa, tai Galan on koko ajan pelannut B-ruudus, LeBron on siirtynyt B-ruutuun, eli käytännössä vielä niin kuin matsin sisälläkin pelaa vastakkain. Ja tämä on semmoinen, mitä mun etukäteen mielenkiintoisin parelottelu tulee olemaan tänä vuonna, jos molemmat parit selvittää itsensä välieriin. Kyllä. Mutta mä kattelin niitä kaavioita. Okei, siellä on huippupareja kaikki, jotka on mukana, mutta kyllä mä jotenkin uskon siihen, että nämä kohtaa välierissä. Joo. Eli Tapia Coelho on toisella puolella kaaviota. Joo. Eli ne ei voi niinku sotkea sitä. Ei, ne ei sotke. Joo. Ei sotke. Ihan vaan tietoa, että se oli ensimmäinen, joka lensi yli Välimeren. Roland Garros oli siis ensimmäinen, joka lensi yli Välimeren. Okei. Okay. Okay. Liittyykö se mihinkään maailmansotaan millään tavalla? Kuoli maailmansodassa. Ampuuko se joku neljä viisi konetta ampu? Joku sotasankari. Eteenpäin. Mihin suuntaan se tussari ampu? No joo. No niin. Selvitellään sitä. Mutta joo. Ja siis turnaus näkyy YouTubessa, jos ohjaaja, nyt kun se etsi sieltä Roland Garrosista tietoa, niin siis näkyy YouTube-kanavalla kaikki muut paitsi se itse pääkenttä nyt maanantaisi torstaihin. Eli tossa, jos nyt joku katsoo kuvaa, niin näkee tuolta. Siellä on livenä aika monta kenttää, tuossa nyt ainakin kolme kenttää live-kuvaa sieltä. Ja sitten perjantai-sunnuntai näkyy Red Bull TV:stä kaikki, tai noin puolivälierät ja finaalit. Ja sitten Viaplaylta sunnuntaina näkyy finaalit, missä Keijo ja allekirjoittanut on selosta. No niin. Ihan uudella sykkeellä taas, kun joo. On enemmän tietoa meikäläisillä. Ja taitoa. Niin. Tietoja taitoa. Kyllä. Se on just oppinut näin. Puhumaan. Kyllä. Mutta siis tämä on kyllä mä eilen jo aloin fiilistä. Seuraamaan tätä turnausta niin kuin ihan tästä alustasta. Ohessa. Siinä ehti hyvin katsoa. Siellä on ihan pitää sanoa, niin kuin Ranskahan on kova padelmaa. Se vaan helposti tuossa unohtuu, kun on Espanja ja Argentiina. Mutta siellä esimerkiksi miesten puolella yksi kokonaan ranskalainen pari villilkortilla tullut ja yksi, missä oli toinen ranskalainen, toinen oli, oliko se argentiinalainen, voitti ekan kierroksen matsit. Sanotaan, että se on niin kuin villikorttilaisille on harvinaista niin kuin voittaa matseja villilkortilla päässyt sinne niin ekalkikierroksella. Että no jos se oli mietitään niin kuin Suomesta, niin no joo, enkä mä nyt Suomessa annettiin joku vastus, mutta sitten kun mennään sinne jonnekin Katareihin ja sinne, niin ne on aina 0-0 häviinen villikorttilaiset siellä ekalkierroksella. Mutta Ranskassa on kyllä niin kuin, kovia pelaajia. Ja hito hyvin viinejä. Miten tykkää niissä alsaat sen alueen valkkareista? Niin kyllä. Ja sitten kremaatti on kanssa aika hyvää se niiden kuohuviini ja samppanien välillä. Niillä on niinku kaikkea. Ne voi mennä laskettelemaan omassa maassa. Niillä on niinku Etelä-Ranska siellä ja Nitsat ja Monakot. Niillä on viinitilat ja maaseudut. Periaatteessa ei tarvii ranskalaisen poistua Ranskasta. Se voit harrastaa kaikkia lajeja. Mä oon kaksi kertaa ollut Pariisissa. Mä en ole siis mikään kulinaristi, mutta kyllä ranskalainen keittiö, se ei ainakaan mulle. Ei se ei pärjää missään. Ei se ole kummun. Niin. Se on sitä perkeleen ankkakonfit. No vähän jotain semmoista. Hieno nimi. Niin. Ja sitten kun sanotaan, että kun sä menet ravintolaan, ne ei oikein puhu englantia siellä ja sitten sulla on ne ranskalaiset nimet siellä, niin sä et oikein edes tiedä, mitä sä tilaat ja sitten se on vähän semmoista. Perutaan nuo äskeiset puheet. Niin. Ranska on ihan perseestä. Niin. Ranskalaiset baarit on hyviä. Ne on juomat niillä on kunnossa. Juomien kanssa ne pärjää, mutta ruokapuolen ne voisi ulkoistaa. Ottaa siihen vaikka italialaiset sapuskat ja ranskalaiset. Viino on ne italialaiset viinitkin parempia, ne punaviinit siellä. Ai että se mummola. Meillä mummolan vieressä on se, Pepe pitää sinä. Niin. No niin, niin. No, mutta ei. Ei siitä sen enempää, mutta tosissaan niitä majori
kisoja kannattaa seurata. Ja sitten kannattaa seurata noita MM-kisoja, jotka pelataan sitten loka-marraskuun vaihteessa Katarissa. No niin. Ja siellä on nyt MM-kisoihin on noin maat nyt selvinnyt, eli naisissa ja miehissä on selvinnyt 16 maata sinne molempiin sarjoihin. Ja mä nyt ala luettelemaan niitä maita, mutta on totta kai kaikki huippumaat. Suomi ei ole mukana, mutta esimerkiksi Ruotsi on naisissa ja miehissä ja toi Tanska on naisissa. Et silleen tästä pohjoismaista väriä nähdään siellä. Sitten on noin julkistettu noin kiinnostavimmat joukkueet, on ehdottomasti Espanja ja Argentiina, ainakin miesten puolella. Ja miesten puolella nehän on ollut ne kaksi maata, jotka on hallinnut sitä. Onko Argentiina voittanut 6 kertaa maailmanmestaruuden ja Espanja sitten loput? Et se on niinku, tai Belalla on ainakin 6 maailmanmestaruutta. Mutta ne joukkueet julkistettiin ja jos nyt Argentiinan joukkueen ottaa tuosta käsittelyyn nopeasti Tapia, Chingotto, Stupacuk, Dineno, Sanjo Gutierrez, Leo Ausburgel, Alex Josas ja Tino Libak. Okay. Eli sieltä puuttuu Bela. Ei riitä enää. Ei riitä. Sitten Juan Tello puuttuu, mutta Juan Tello on ehkä osittain sen takia, että hänellä syntyy tytär samoihin aikoihin. Et se oli ehkä sitten hyvä syy, mutta ei ole pelillisetkään esitykset ollut mitään loistavia. Ja Maxi Sanchez ei ole Argentiinan joukkueessa. Et vähän on nyt semmoinen Argentiinassa selkeästi nuorennusleikkaus. Nämä just Ausburgerit ja Libakit. Eli Lisandro Borgesin jätkät pääsi sinne niin. Ja Lisandro on nyt varmaan fiiliksissä siitä. Niin, ja pelaa ulkona. Ja pelaa on ulkona. Tämä meni hänen kannaltaan nyt niinku täydellisesti. No joo, ja nythän Lisandro ääni muuttui kellossa, kun mä aikaisemmin sanoin, että se on haukkunut Belaa. Nyt se onkin niinku kääntänyt sen, että hehkuttaa, että Bela on kaikki aikojen paras pelaaja. Belan pitäisi olla joku Argentiinan kapteeni tuolla. Niin. Mutta mä näen niinku padelissa, että tämä ei ole mikään Davis Cup, missä niin. On niin kuin Jarkko Nieminen on Suomen kapteeni. Niin. Ei tuolla ole sellaista roolia. Siellä on valmentajat ja jotain taustahenkilöä. En mä tiedä, onko siitä apua, että Bela seisoisi siellä penkin takana. No, siis, saattaisi olla. Mutta voi olla, että Bela menee paikan päälle niin. Ja hänelle siellä jotain järjestetään, mutta ei ole siis pelaamassa. Ja sitten Argentiinan naiset. Niin ne naisissahan argentiinalaisia ei tuolla maailman huipulla ole niin paljon. Toki siellä on siis Claudia Jensen, Delphi Brea. Virginia Riera Arantxa Osoro. Siinä on ne niinku, tavallaan, voisi sanoa, jota me nyt tiedetään. Joo. Sitten Julieta Pidahorria. No sen matsi mä eilen kattelin. Joo, se pyörii siellä, pääsee aina pääsarjaan. Joo. Valenzuela taisi pelata yhdessä Claudia Jensenin kanssa, kun toi teki toi Oharitse sen parisille. Sitten Maria Laura Ferreira, Martina Fassio. Mä katsoin niiden rankingit, niin siellä jossain sadan paremman puolen. Tarkoittaa sitä vaan, että naisissa ei ole kuin yksi suursuosikki ja se on Espanja. Kyllä. Ja Espanjalla on sitten naisissa Salazar, Triay, Sanchez, Jose Maria, González, Ortega, Fernandez ja Jessica Castello. Ihan siis, mä sanoin sitä aivan ylikylän. Ihan ylikylän naisia. Miten toi Bea Gonzálezin kondis? No tässä on nyt kuukausaikaa siihen, kun kisat alkaa, että kyllä mä nyt kyllä se on valmiina. Niin. Tavallaan, että jos miettii Espanjan maajoukkueesta, ketä nyt puuttuu, että 8 valittiin, niin mä sanoisin, että Lucia Sainz ja Päti Jaguno puuttu sieltä. Molemmat jo vähän iäkkäämpiä, mutta tällä kaudella on ollut tosi hyvä pari niin. Ja tosi hyvin pelannut. Että olisi voinut jompikumpi olla, mutta kuka näitä sitten valmentaa, että hän tekee päätöksiä. Sitten Espanjan miesten joukkue. Coelho, Galán, LeBron, Paquito Navarro, Alex Ruiz, Coquinieto, Mike Yangas, John Sanz. Se, ketä sieltä puuttuu, niin no, 3 nimeä, Garrido, Momo González ja Pablo Cardona. No joo. Siis puuttuu miljoona muutakin, niin. Mutta ihan tuosta huipulta. Eihän nämä aina mene sillä, missä lajissa maajoukkueet valita pistepörssin tai rankingin sijoitukseen. Siellä tulee monta, että pystyykö pelaa yksi, mikä on näissä kisoissa tärkeä, että pystyt pelaamaan A-ta, B-puolta ja sitten kenen kanssa olet ennen pelannut. Okei, tuosta mä niinku Espanjassa nähetin, että vaikka Galán ja John Sanz. No Galán ja LeBron. Se on yksi kysymys, että miten ne tulee siellä toimeen tuossa. Mutta siis Galán ja Sanz on pelannut yhdessä. Siinä voi olla yksi pari, mutta sitten taas toisaalta joku huippupelaaja jää pois. Et näissä on niinku 8 nimeä aina nimetty, mutta yhdessä ottelussa saa pelata vain 6 niinku 3 paria. Että sitten aina jotkut jää kokoonpano ulkopuolelle sit yhdestä. Joo. Mutta joo, mielenkiintoista. Että kyllä mä nyt vähän, mä oon aikaisemmin vähän noita MM-kisoja silleen niin kuin
vilkuja. Niin. En ole pitänyt minään. Niin, niin mä muistin, kyllä, kun mä oon pitänyt niihin no, liittyen tietovisaan. No kun se on jostain 70-luvulta ne sun MM-kisat. Niin ne oli edellisistä 20 asti olevista MM-kisoista. Niin, mutta on ne ollut siellä Lähi-idässä. Nyt 20, oliko, eikö miten ne meni? Dubaissa ja Katarissa on niinku pelattu aikaisemmatkin MM-kisat. Että kyllä se on niinku taas rahalla saatu, että nytkin pelataan niin Katarissa. Mm. Että näin se vaan menee. Miten sehän muuten kävi siinä, sillä Kuwaitin, eikö kenen joukkue? Yhdistyneet Arabiemirkunnat selvisi yllättäen kisoihin, kun oli 4 espanjalaista. Joo, ja niin, silleen se meni niin kuin aavistelin, että ne voitti, espanjalaiset voitti matsissa pystyyn ja sitten tämä ainoa paikallinen pari aina hävisi sitten. Niin. Mutta silleen ne meni kisoihin. Sitten oli jännä, että nämä tota, kaksi espanjalaista, Inigo Jofre ja kuka tämä toinen oli, Arnau Ajats. Ajats, joo. Niin, niin nyt pelataan. Onko se nyt lokakuun alussa pelataan Espanjan autonomisten alueiden mestaruuskisat? Mm-hmm. Tai onko ne itsehallintoalueet? Mm-hmm. Siis mitä Katalan, siellä on Andalusia, Katalonia, mm-hmm, tämmöisiä, mm-hmm, onko niitä 17 Espanjassa? Mutta kuitenkin se, mm-hmm, kun se on vähän erilainen maa kuin Suomi, niin ne on aika tärkeät siellä. Mm-hmm. Niin nyt nämä onkin sitten nämä Inigo Jofre edustaa, oliko se jotain Kanarian saaria, Arnau Ajats. Lanzarote. Niin, siis silleen, että miten se nyt on tuolla, niin kuin, niin, tiedät, just, se Espanjan mestaruuskisoissa, niin kuin mukamas niin espanjalainen. Että kyllä tässä on niin kuin, taas on niin kuin, 7 maan passilla pystyt niin, pyörittämään. Et, niin, että on se, mutta ei se mitään. Joo, mitä muuta tapahtuu padelmaailmassa? No niin, sähkeitä. Sähkeitä. Mennään sähkeisiin. Mennään sähkeisiin. Sähkeet. No mitä sieltä? No siellä A1 pelattiin Madridissa ja nyt on saatu vihdoin uusi niin kuin voittajapari sinne. Siellä voittajaksi tuli Pablo Liho, se on päässyt jo meidän niin kuin, pois sieltä, ettei mainita sitä. Ja parina Max Arce, he voitti turnaukset. Finaalissa he kaatui Martin Abudin ja Tito Alemandin. Pitää sanoa, että Martin Abud ja Tito Alemandi ei ole mun silmissä mitään. Ne oli just siellä Venäjälläkin pelaamassa parina. Et onneksi hävisi ton finaalin sitten tolle Liholle ja Max Arcelle. Noniin. Ja Pablo Liho ja Max Arce tiputti välierissä sitten Tolito ja Gonzalo ja Alfonson, että jotka on sitten hallinnut tuota A1:stä. Joo. Tito Alemandi ei mullekaan sano mitään, mä en hänestä niin piittaa, mutta hänen vaimosen sijaan. Niin se sanoo jotain. Niin, niin hänellä on myöskin ollut hyvin vaiherikas viikko Instagramin perusteella. Saataisiko me Tito Alemandi vaimo? Joo, hän on mun mielestä... Miten hän se on, olikin tuossa valmiina? Hän on ollut uiskentelemassa tässä Hän on kovaa uimaa. Pitää uimisesta. On. Joo. Ja pitää myös jumppaamisesta. Sit, joo, sen verran nyt mitä tuota kieltä ymmärrän, niin ilmeisesti hän on kuunnellut jonkin verran, että tuosta Keijo Kolmosen, hän kuuntelee vanhoja jaksoja selkeästi. Kyllä, joo. Hän on nyt tätä Keijo Kolmosen jumppakorneria seurannut selkeästi ja sen innoittamana niin oikein aktiivisesti nykyään, niin puntteja nostelee. Joo. En mä tiedä, No, mutta Tito Alemandi ja sen vaimo, jos sen Tito, tai en mä tiedä, onko se vaimo vai mikä se on, mutta on siinä kyllä niin kuin sit rooli pyörit tuolla. Joo. Tito Alemandi on pelailemassa jossain Pasilan triplas, niin se istuu siellä katsomassa huulet töröllä. Ja, siis enkä mä nyt kenenkään ulkonäköä sano, mutta vähän jotain omaa juttua. En mä nyt kenenkään ulkonäköä, mutta jotenkin toi. Niin, mua niin, ehkä enemmän tässä nyt painaa se Tito Alemandin Venäjä. Se on kiva nähdä, että äijä tykkää tuosta pariskunnasta ja arvostus on korkealla. Uskomaton. Täällä klubitakissa huutelee. Tolopin lämpimästä tuli. Kyllä, täällä se on helppo huudella. Niin, tuon no, takia. Kuitenkin. Joo, se siitä. Sovitaanko, että ei enää ikinä näytetä Tito Alemandin ei näytetä vaimon. Tito Alemandin enää ikinä, ei sanota ei, sitä. Ei. Niin, joo. Elämä on helpompaa. Fibrice Lontoa. Tai mikä se oli, Stansford, joku semmoinen se oli, mutta Lontoossa kuitenkin, niin sinne on suomalainen Akke Varis ilmoittautunut yhdessä britti Jake Bevelin kanssa. Sitten se turnaus pelataan nyt 8-13.10. Sitten mä kysyin Akelta, että kuka sitä Jake Bevely on, ja se oli, Jake oli löytynyt sitten ton The Paddle Schoolin Sandin kautta jotenkin sinne mukaan, ja brittien ranking 7, 20-vuotias, kiertänyt tällä kaudella paljon noita Fibrice-tason kisoja ja 6 fippistet plakkaris. Noniin. Sitten todennäköisesti Varis ja Bevely joutuu sinne karsintoihin. Siellä on sen verran monta pari ilmoittautunut ja heiltä taitaa olla yhteensä 8 pistettä. Olisiko ne nyt tällä hetkellä siellä joku, mikä se 45? Kato, siinä on tutut miehet heti alla. Etsivä toimisto Lipinski ja Vilanski. Puola.
Libinski ja mikä eikö toi Bilinski oli se, joka pelasi siellä Tampereella. Niin, ton. Joo. Nadukin kanssa. Nadukin kanssa. Mutta nyt se on vaihtanut Lipinskiin. Lipinski, joo. Ah. Secret Agent. Siellä on nyt kyllä. Etsivä toimisto Lipinski. Mutta tosissaan varmaan joutuu karsintoihin toi Varis ja Bevli, mutta sit nois menee nykyään nois, tai aina se on kai mennytkin, että noita Raiskisoja taitaa olla nyt monta päällekkäin, niin tossakin voi olla, että tonne on ilmoittautunut niinku pareja enemmän kuin sit sinne oikeastaan tuleekin. Niin. Ne saattaa sit valita jonkun toisen Raiskinsa. Mutta toivotaan, että ainakin karsinnoissa sitten kävisi vähän joo. Niin kuin arpa on niin, ettei tule välttämättä sijoitettua siellä vastaan tai muuta. Mutta hienoa, että Akke lähtee sinne. Milloin tämä oli nyt tämä? 8. päivä. Mm. Siinä ilmoittautunut menee nyt, oliko tuossa rekisteröön, huomenna menee umpeen keskiviikkona. Niin sitten me nähdään niin kuin tarkemmin, että mihin kohtaan noi pääsee sitten. Stratford Paddle Club. Lontoossa. Lontoossa, kyllä. Joo. Onko tuttu paikka? On, on. Korkkareista. Korkkareista. Mm. Keino. Salaisuus. No kyllähän kaikki kummeli, Stratfordin tietää. Kummeli huumori. Strap on. Kaksi vainoja. Joo, mennään eteenpäin. Onko muita sähköjä? Ei ole. Hei, muistutan tässä kohtaa, nyt kun illat pimenee ja kelit kylmenee, niin on aika varata matkoja. Padelmatkahan meillä on tulos, johon mekin ollaan lähdössä, eli on Active ja Pabolatin turnausmatka Epsan Jaan alkaa ja starttaa 26.11. Ja siellä on valittavana joko 7 päivän reissu, eli viikonretki, tai sitten 4 vuorokauden matka, joka on sitten 28. päivä marraskuuta-2. joulukuuta. Näin sanotusti tämmöinen pitkä viikonloppu. Eli käy katsomassa lisätietoja onactive.fi/padelmatkat, niin sieltä löytyy. Nyt kun kyllä sen sanot, niin mä tätä olen tässä vähän seuraillut, niin se on itse asiassa ilmeisesti joko myyty loppuun, mutta sitä ei enää tuolla ole. Missä? Täällä on Activen sivuilla. No mä oon niiden sivuilla nyt tässä, luen sitä matkaa parhaillaan. No, oot sä ton Timon sivuilla? Täältä kun mä katson marraskuussa kuule tästä näin, niin... Mä oon tällaisella. Mä en tiedä mikä. Mutta onko se tää? Ei. On. Jaa, mun kone ei päästä enää sinne. Se on varmaan meikäläinen, ei sitten ole lähdössä sinne. Okei. Okay. No mistä sitä tietää? Pitää selvittää mikä on homman nimi, mutta Keijon saattaa olla jotkut FIP-RAIS-kisat tohon. Niin, varmaan on, joo. Sä oot varmaan ton Visan kanssa silloin. Mä oon varmaan joo. Me lähdetään Stratfordiin. Joo. Varmaan olette anomassa sitten Katarin, Arabiemiraattien kansalaisuutta. Olette maajoukkojen leirillä. Eli sä et sitten pääse podcastiin loka marraskuun. En pääse. Edustamassa uutta kotimaata. Joo. Niin. Keijohan väitti viime jaksossa, että miljoonasta hän ei lähtisi. Niin taas. Vielä mutta onko ääni muuttunut kellossa? Ei, kuulemma nyt niin kovat sponsoritulot on tuloillaan tuosta Visa ja mun hommasta, että ei se miljoona riitä mihinkään enää. Okei. Mielenkiintoista. Joo. Mutta edelleen saa laittaa tulemaan. Rahaa saa lähettää. Mahtuu vielä. Ei ole vielä tili tässä. Hei, sähkeet on päättynyt. Onko? Oliko meillä mitään muuta tähän enää? Kansanradiossa ei ollut mitään. Ota, katsotaan nyt nopeasti vielä Kansanradiosta, että oliko sinne kukaan. Ei ole tainnut nyt olla mitään, kuule sen kommentin. Tämä onhan sinne tullut, mutta ei mitään sellaista julkaisukelpoista. Niin. Ei se kuule. Laittakaahan muuten, muistutetaan pitkästä aikaa, jos haluatte jotain omia mainoksia tai jotain muuta, lausua runoa tai vitsejä tai mitä ikinä. Tai kysyä kysymyksiä. Tai... Niin. Tätä on nyt varsinkin, kun täällä on tällä edustava kaveri, niin voi kysyä just jostain niinku koroista tai 3 kuukauden Euribor sijoitusvinkkeistä tai niin. Lukitsisitko nyt uuden asuntolainen niin 3 vai 12 kuukauden Euriboria? 3. Menisit 3. Joo, eli sä uskot, että alaspäin mennä. Joo. Hyvä homma. Ja niin siis, Padel Kansanradioon pystyy laittaa Padeluutisten Instagramin kautta. Jos laitat sieltä vaan meille ääniviesti, niin sieltä me napataan. Otetaan muutenkin seurantaan Padeluutisten Instagramin. Siellä ei tapahdu juuri mitään. Niin ei tarvitse pelätä, että tulisi mitään tylsää sisältöä. Kyllä. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin on varmaan hyvä päättää. Ensi viikolla jälleen sitten visaillaan. Ja mietitään, että jatketaanko me ton takin kanssa. Mä en tiedä, oliko se nyt niin paha sanktio. Ehkä pitää vielä sit niinku lisätä sitä. Tarvii peruukin tai jotain. Niin.
Toihan oli varmaan nyt ihan mukava kokemus. Vähän kuuma, mutta ihan ei tämä paha ollut. Mutta joo, visailua luvassa ja sitten on sarjapadelin finaaleista tietoja ja Pariisin majoreista. Niin, majorista tulokset. Juu, kaiken näköistä. Keijo kolmosen matka huipulle jatkuu, sitä seurataan tiiviisti. Ja tiedä, missä jetset maailmassa Keijo taas tulevan viikonlopun viettää. Niin, huijakkaa, mitä kaikkea. Oikein meinaa hiki tulla, pääsee. Tulispa jo ensi tiistai. Joo, näihin kuvia tunnelmiin. Palataan viikon päästä. Se on moro. Heido. Adios. Urpo on kova äijä. Urpo smashaa. Urpo kuuntelee Padelpodia ja reissaa lämpimiin maihin. Smashaamaan. Ole kuin Urpo ja lähde padelmatkalle. On aktive. Padelmatkat pallon aurinkoisemmalle puolelle. Urpo smashaa. On aktive.fi.